Hyvät ystävät, tervetuloa filosofian systeemiajatteluun luennolle Aalto-yliopistoon. Tämä on sellainen sarja, mitä mä tein alusta lähtien, kun mä tänne pääsin Otaniemeen, niin proffaksi. Ja otsikko oli aina filosofian systeemiajattelu. Kukin luento erikseen oli kuitenkin aina erilainen. Osataan heijastella myöskin tiettyjä sellaisia työskentelyn tapoja, mitkä siinä sitten muodostuu ja minkä mä tänäänkin tässä toivon, että toteutuu liittyen siihen, että jos ajatellaan tuollaista luentotilannetta no yleisesti, niin voi ajatella, että sen luennon kuluessa luennollisia käy läpi jotain sellaisia sisältöjä, jotka hänellä on tiedossa, siis tiedossa, mutta osallistujilla ei ole tiedossa. Ja sitten muodostuu relevantiksi se, että no miten hyvin hän sitten jäsentelee sen jonkun tietokokonaisuuden niin, että se mahdollisimman myöskin aika tehokkaasti siirtyy, se joku tietokokonaisuus, niin osallistujille, niin siis ei ole meidän lähestymistapamme ollut tässä filosofia- ja systeemiajattelu luentosarjassa, joka vuodesta 2013, kun me olimme tätä kuvanneet mestari Raskisen toimesta, niin mestari Raskinen keksi, että me julkaistaisikin nämä luennot sellaisenaan pienellä editoinnilla, mutta käytännössä sellaisenaan niin YouTubessa siinä vaiheessa. Ja nyt eilen, kun me tarkistettiin, että paljonko niitä on katsottu YouTubessa näitä filosofian systeemiajatteluluentoja, niin se vastaus oli, että niin sanottuja views, niin oli, oliko se nyt 2,08 miljoonaa kertaa. Kiitoksia. Ja sitten se mikä siinä oli hyvin ilahduttava, oli se, että se average view time, niin oli aika korkea, että siis se erikoisesti oli, mä panin merkille, korkeampi kuin mikä on tämä TED Talk ja muiden ylärajana pitämä, joku tyyppi on 17 minuuttia, että se taisi olla 26 minuuttia. Mutta sitten tämä grand total kaikista näistä katsontakerroista ja kuuntelukerroista, monethan on kuunnelleet niitä, vaikka ne ovat sen kuuntelun sitten toteuttaneet YouTuben kautta, niin on tuommoinen reilu 900 000 tuntia. Ja et se on kuitenkin siis, mä yritin laskea sitä, ja ilmeisesti mä nyt en laskenut väärin siinä, että se on siis vähän reilu 100 vuotta. Niin tuossa aamulla, kun mä sanoin tästä Pipsalle, niin hän sanoi, että no kyllä toi yhdelle miehelle on ihan hyvä. Että milloin alkaisi riittää. Mutta siis vakavasti puhuen, niin siis tämä ajatus siitä, että kun me eletään meidän elämää, niin mehän ei voida mitään sille, että me kaiken aikaa ajatellaan jotain. Tämä ihmisen olevuuden yksi tunnusmerkki, että sä ajattelet joka tapauksessa jotain koko ajan. Että jos sä oot tässä salissa nyt, niin sä et voi mitään sille, että sä ajattelet, mutta jos sä oot tässä salissa nyt, ja se on ihan mahdollista, että olisi tullutkaan tähän saliin, tai että joku henkilö kuuntelee tätä myöhemmin, niin vaikka Spotifyn kautta, kun me myöskin ollaan julkaistu sitten nämä luennot myöskin erilaisilla podcast-alustoilla, joku kuuntelee sitä, niin se henkilö, joka kuuntelee sitä vaikka sunnuntaina, niin yhtä hyvin hän voisi olla tekemässä jotakin muuta. Että tavallaan tämä näkökohta, että sä joka tapauksessa ajattelet jotain, herättää sen kysymyksen, että onko jotain semmoista, mitä sä käytännössä ajattelet, siis käytännössä ajattelet enemmän tai vähemmän automaattisesti. Ja vastaus kuuluu, no toihan on yksi tällainen ihmisen sisäisen järjestelmän niin tieteen monella tavalla artikuloima tunnusmerkki, myöskin liittyen meidän aivofysiologiaan. Siis se, että
tutkijat erottaa ja on luonteva erottaa ymmärryksen tarpeisiin nähden, niin on tarpeen erottaa niin sellainen ulottuvuus sun aivojen, sun ajattelun toiminnassa, joka tapahtuu vaivattomasti ja enemmän tai vähemmän automaattisesti saman tien. Ja tietysti tällainen ajattelu, mikä toteutuu saman tien, on siinä mielessä hienoa, että et sit sitä jotain, minkä sä ajattelet saman tien, sä tyypillisesti koet, että sun ei oikeastaan tarvitse katsoa sen enempää sitä asiaa, jolloin sä voit sitten liikkua muihin juttuihin. Että ikään kuin se ajatus on jo syntynyt ilman, että sä oot sen kummemmin pohtinut sitä ajatusta, että onko se oikeastaan sellainen ajatus, joka ylipäätänsä kannattaisi ajatella, tai että onko se sellainen ajatus, että sen kannattaisi antaa viedä, tai että onko se sellainen ajatus, joka oikeastaan tarkemmin, kun sä asia ajattelet, niin on sun ajatus, vai onko se vaan joku sellainen, mikä jostakin ikään kuin pulpahti sun mieleen, ikään kuin tuntuu sun ajatukselta. On ihan tällainen mahdollinen inhimillinen kysymys. Niin nämä kaksi erilaista järjestelmää, kaksi erilaista ajatelmisen tapaa, joskus käytetään ilmaisua systeemi tässä yhteydessä, systeemi 1, systeemi 2. Niin tietysti sun kannalta on siinä mielessä tavallaan salakavallia siinä toiminnassaan, että sä et välttämättä huomaa sitä, mikä tapahtui niin nopeasti, että ne ajatukset syntyi jo tietynlaisena suuntauksena, niin että sitten kun sä käynnistät sun ajatteluun, niin sä itse asiassa käynnistätkin sun ajatteluun oikeastaan aika supistuneena, koska se alkutilanne jo saattoi sut semmoiselle kurssille, jossa asioiden laajempi tila ei enää näyttäydy, koska sä menet jo siinä jossakin kapeammassa solassa ajattelun kannalta. Niin tällainen erottelu, joka esimerkiksi Daniel Kahnemanin, siis talousnobelisti, joka kuitenkin on kokeellinen psykologi, niin noin tiedemielessä, mutta näiden Kahnemanin ja hänen yhteistyökumppaneittensa tulokset on niin valtavia seuraukseltaan myöskin sitten talouden kentän kannalta, että hän siis sai tämän talousnobelin aikanaan, mutta hänen kirjansa Thinking Fast and Slow, joka on myöskin suomennettu, niin on kyllä aika hieno kirja, niin jos tavoitellaan sitä, mitä tässä filosofian systeemiajatteluympäristössä, niin mä oon yrittänyt tavoitella, joka on tilannetta, missä ihminen voisi sen tilanteen kanssa niin liikutella omia ajatuksiaan, erityisesti koskien myöskin sellaista, mikä kenties normitilanteessa herää automaattisesti, ja sitä kautta ikään kuin ohjaa sen ajatuksen jo olemaan jotain sellaista, mihinkä nähden, niin tarkempi työskentely voikin sitten synnyttää tämän asetelman, mikä, no monethan meistä, ja tämä on meidän omaa aikaa, että me aika paljon työskentelemme varmasti meidän arjessa, ja kun myöskin haluamme irtautua jostakin suoriteympäristöistä, niin me saatamme katsoa elokuvia. Niin elokuva Pulp Fiction, maineikas Tarantinon elokuva, niin sehän sisältää tämmöisen tilanteen, missä toinen näistä keskeisistä henkilöistä, jota Samuel L. Jackson näyttelee, tällainen Jules, niin on miettelijänä, joka on ihmiselle mahdollista, siis ollaan miettelijäs. Siis se, että sä oot miettelijäs, tarkoittaa, että se ei ole ihan selvää sun kannalta, että mihin sä oot oikein menossa. Joka tarkoittaa, että sä todennäköisesti punnistit eri vaihtoehtoja. Sitten voi olla, että osa niistä vaihtoehdoista, mitä sä punnistit, on semmoisia, että ne on aika lailla selkeitä ne vaihtoehdot. Sitten voi olla sellaisia vaihtoehtoja, mihinkä nähden sulla on vaan enemmänkin tuntuma. Että jotakin voisi olla jossakin suunnassa. Niin ihmisolento, siis jokainen meistä, on sellainen luonnon olento, joka kykenee tällaiseen ajattelemiseen. Ja hänen tilanteensa siis tässä autokohtauksessa on se, että hän on hyvin mietteliäs johtuen siitä, mitä hän juuri vähän aikaisemmin oli kokenut, niin kaverinsa Vincent Vegan kanssa, jota John Travolta tässä elokuvassa näyttelee, ja joka
tilanne oli ollut sellainen, että kun he on tällaisia gangstereita, jotka työskentelee Marcellus-nimiselle pomolle, niin he on tietynlaisella keikalla, mutta sitten heidät yllätetäänkin ja kaveri tyhjentää lippaansa sitten aivan läheltä. Niin kohti näitä kahta gangsterikaverusta, jotka on siinä keikalla, niin kaveri pääsee ampumaan heitä kohti, kun he on yllätettynä, niin lippaan tyhjäksi aivan läheltä, mutta ei osu kumpaakaan, joka tietysti on mahdollista, että noinkin voi käydä. Et siis elämässä voi kaikenlaista tapahtua, sellaistakin, mikä on epätodennäköistä. Ja no tässä tapauksessa, mitä siis tapahtui, oli se, että tämä kaveri tyhjensi lippaan sit läheltä, mutta ei osunut kumpaakaan. Mutta tämä herätti kysymyksiä, joiden keskeltä me tässä kuvassa nyt tavoitamme Julesin. Että ihminenhän voi päätyä jossakin vaikka yliopiston kampuksella johonkin luentosaliin ja sen luentosalin sisällä päätyäkin pohtimaan. Siis siinä mielessä käyttämään omaa kapasiteettiaan tuossa Kahnemanin sanastossa systeemiään 2. Niin, että henkilö pohtii jotakin vaihtoehtoja. Sitten voi olla, että osa niistä asioista, mitä se henkilö pohtii, on semmoisia, että ne on selkeästi nimettävissä. Että esimerkiksi, että pitäisikö mun vaihtaa vaikka pääainetta, jos henkilö opiskelee. Ja pitäisikö mun suorittaa, vaikka filosofisysteemiä tullut kuulla, siis myöskin suorittaa se, koska tässä on läpi vuosien ollut se tilanne, että on ollut paljon semmoisia mukana olijoita, jotka eivät ole suorittaneet tätä kurssimielessä. Ja henkilö voi tällaista artikuloitua vaihtoehtoympäristöä mielessään hahmotella, mutta sitten voi olla myöskin semmoisia tuntumia johonkin päin, minkä nähden sitten henkilö huomaakin siinä tilanteessa, jossakin aaltosalissa esimerkiksi, että ihan selvästi mä jollakin tavalla työstän sisäisesti jotain. Ja se tosiasia, että se joku, mitä sä oot työstämässä, on vaikea sanoa, mikä se on, voi olla, että sä annat sen olla argumentti, että se tilanne saa jatkua. Mutta toisaalta voi myöskin olla, että se tosiasia, että se, mitä sulle tulee mieleen, se sisäinen prosessi, mikä käynnistyy jollakin tavalla jäsentymätön tarkemmin, on sulle oikeastaan aika pitkälti melkein automaattisesti syy olla menemättä siihen sen enempää. Se on mahdollinen ajatus sekin. Että jos joku on epämääräistä, niin sun ei kannata sitä sen enempää sit miettiä just siitä syystä, että se on niin epämääräistä. Lisäksi sun voi olla melkein automaattisesti mieleen nousevia erilaisia perusteita ajatella oikeastaan, että sä tosta saa suhteessa sun nykytilanteeseen semmoisia hyötyjä, mitä sä nyt kuitenkin tarvitset erilaisista syistä. Niin siis tämä, mitä meidän mielessä tapahtuu siis automaattisesti, voi olla ihan valtavalla tavalla ohjaavaa siihen nähden, että mitä henkilö jossakin tilanteessa sillä kapasiteetilla, mikä hänellä kaiken aikaa on, niin tekee. Ja yksi sellainen, mitä nämä filosofia- ja systeemiajatteluluentoihin tässä salissa yhtäältä, ja tämän mä tiedän tosiasiana, koska kuitenkin kun mä oon vuosikymmeniä pitänyt luentoja, siis ollut ihmisolentona sen tyyppisessä tilanteessa, minkä edessä mä nyt just olen tässä, että mä kohtaan jokun ihmisiä, mä puhun, niin on kehittynyt myöskin erilaisia sitten jossakin määrin vaikeasti artikuloitavia sensoreita, mä sanoisin, niin minuun. Sitä koskien, että et tapahtuuko siinä salissa jotain. Tämä on tavallaan tällainen, mitä mä olettaisin, että et vaikka laulajilla kehittyy esimerkiksi, teatterin tekijöillä, näyttelijöillä kehittyy. Että se on jollakin tavalla tuntuma niistä ihmisistä, jotka on siinä jossakin tilassa sun kanssa samanaikaisesti fyysisesti läsnä. Niin mä tiedän sen, että ihmiset, jotka ovat olleet tässä salissa, filosofian ja systeemiajattelun luentojen kuluessa, niin ovat onnistuneet käyttämään systeemiään 2 semmoisilla tavoilla, jotka monessa suhteessa sitten vähän ajan päästä niin on synnyttänyt heidän kannaltaan jotain oikeastaan tosi hedelmällistä. Vaikka sen jonkin syntyessä siinä salissa
niin ei ole ihan selvää, että mitä siinä oikeastaan syntyi. Ja se tosiasia, että se joku juttu ei siinä saman tien sitten ikään kuin näyttänyt väriään tai selkeästi sanallisesti nostanut päätään ylös, niin oli sille henkilölle, joka siinä säilyi siinä tilanteessa mukana, koska monet on palanneet tähän saliin. Siis sehän on sinänsä yliopiston luennoissa periaatteessa mahdollista. Joku pitää, joku yliopiston professori pitää luentoja, että opiskelijat, jotka osallistuu niille luennolle, palaa niille luennolle. Se on periaatteessa mahdollista. Jopa sen jälkeen, kun se henkilö on valmistunut, hän silti palaa siihen luennolle. Se on periaatteessa mahdollista, mutta useimmille luennoille näin ei tapahdu. Ja ilman, että tämä on mikään kritiikki, mä vaan totean, että tosiaan kuitenkin on myöskin se, että filosofian systeemiajattelulle niin ihmiset tosiasiassa on palannut, jolloin sitten voi sanoa, no miksiköhän se joku henkilö palaa vaikka sen jälkeen, kun hän on vaikka 3 vuotta sitten valmistunut, hän on töissä jossain, niin sitten minkä takia hän sitten sit jostakin työpäivästä sen jonkun 3-tuntisen irrottaa, niin voi sanoa, no ehkä siitä syystä, että hän uskoo palaavansa johonkin semmoiseen tilanteeseen, jossa melkein automaattisesti. Jotain semmoista lähtee käyntiin, että vaikka se joku, mikä lähtee käyntiin, on vähän vaikea sanoa, mikä se oikein on, mikä lähtee käyntiin, niin olenpa tässä huomannut, että se jollakin tavalla onkin hyödyllistä meikäläisen kannalta, kun asioita laajemmin ajattelee. Niin on siis se ajatus, suhteessa mihinkä, elokuvassa Pulp Fiction, on siis tämä siis niin suuren vuoden tämä kohtaus. Siis tämä näin, että tilanne on nyt tämä. Et kun siis tällainen pariskunta yrittää ryöstää tämän grillin, missä eri vaiheiden jälkeen Vincent Vega ja sitten Jules on, niin nämä gangsterit, jotka siis milloin tahansa pystyisi ampumaan kuoliaaksi, nämä kaksi tämmöistä pikkurikollista, jotka yrittää siellä tehdä tämän grillin ryöstön, kohtaakin sitten uuden tilanteen johtuen siitä, että tämä pohde, minkä Jules käynnisti siinä autossa, se on jatkunut yhä edelleen. Ja näin ollen, että hän siis ensin toteaa tämän, että et normitilanteessa olisi jo kuollut. Nyt kuitenkin tilanne on se, että mä oon tässä nyt siirtymävaiheessa. Et huomakaa, että tämä on ihan periaatteessa mahdollista, että joku on gangsteri, mutta hän onkin siirtymävaiheessa oleva gangsteri. Et esimerkiksi hän saattaa niin kuin ajatella, että no tämän salkun mä vielä vien Marcellukselle, kuten on puhetta ollut, että mä hoidan tämän keikan loppuun, mutta sitten samalla kun mä palautan tämän salkun, missä on, siis mitä siinä onkaan sitten, niin kun mä palautan tämän arvokkaan salkun, boss Marcellukselle, niin mä kerron hänelle, että nyt mä kyllä tässä lopetan. Joka on ihan mahdollista, että ihminen päättää jostakin asiasta, että hän lähteekin suuntautumaan johonkin uuteen juttuun. Ilman, että hän välttämättä on kirkasta kuvaa, että no mikä se on se uusi juttu. Että jos sun kaveri kysyy häneltä niin kuin elokuvassa, niin Vincent Vega kysyy ihmeissään tältä kaverilta, että no mitä sä nyt meinaat sitten tehdä? Niin sä voit vaikka vastata, että mä aion tässä walk the earth. Että mä aion tässä joku kävellä. Ja että no mitä sä tarvitset kävellä? Aiotko ryhtyä pummiksi? En mä aio miksiään pummiksi ryhtyä. Mä alan tässä joku kävelee. Että se on ihan mahdollista ihmisen suunnata itsensä, vaikka hän tiedostaa, että suuntautuminen on jossakin määrin epämääräinen. Mutta se on siitä huolimatta ero siihen nähden, mitä mä tiedän, että automaattisesti tapahtuu maanantai-aamuna. Niin kauan mä pysyn näissä gangsteribiseksissä. Että mun ajatukset tulee olemaan tietynlaisia, kun mä oon gangsteribiseksissä, mutta kun mä en enää halua olla gangsteribiseksissä. Annettuna se, mitä tapahtuu, siellä keikalla, kun se yksi kaveri melkein tappoi meidät. Että se oli niin lähellä, että se havahdutti meikäläisen, että ihminen voi havahtua johonkin asioihin. Ja sitä kautta sitten käynnistää oman sisäisen prosessinsa niin semmoisesta suunnasta, joka sitten suhteessa siihen sun kaveriin, jos minä takaisin sinne autoon vielä, voi aiheuttaa sen, että et sä sanot sun kaverille, että okei, että sä saat ajatella, mitä sä haluat ajatella. Mutta mun silmät on tässä nyt kuitenkin avautunut.
Ja koska ne on avautunut, niin mä en suuntautumaan eri tavalla kuin mä nyt tähän asti olen tehnyt. Niin tarkoittaa sitä, että jos mä ajattelen tätä filosofian systeemiajattelu luennon mahdollisuutta tässä elävässä tilanteessa tai videolta, jostakin podcast-alustan kautta kuunneltuna, niin voisi sanoa, että no se mahdollisuus, mikä sulle tuossa avautuu, niin perustuu tietylle filosofialle. Joka tietty filosofia on se, että et kun sulla on nyt kykyä vapaaseen ajatteluun, siis semmoiseen ajatteluun, mikä ei ole ennakolta kiinnittänyt itseään esimerkiksi johonkin tiettyyn päämäärään, mitenkään väheksymättä sitäkään. Mutta kun sulla on kykyä muuhunkin ajatteluun kuin semmoiseen, mikä on kiinnittynyt johonkin ennakolta nimettävissä olevaan päämäärään. Et siis sulla on tämmöinen kapasiteetti ajatella ihan siis ennakko kiinnittämättömästi. Ja lisäksi sulla on, ja nyt tämä on tärkeää, kyky ajatella sun omaa ajattelua. Niin sä voisit ajatella, mitä sä oikeastaan ajattelet. Ja huomata se, että no monet mun ajatukset on semmoisia, että ne oikeastaan, kun mä alan ajatella sitä jotakin ajatusta, niin tarkemmin ajatellee, niin ei ole mitenkään ihan kauhean fiksuja ajatuksia. Mutta siitä huolimatta siinä jossakin tilanteessa, missä ajatus herää, joka siis tarkemmin ajatellee kauhean fiksu, vie sua siinä tilanteessa, jos et sä tarkemmin ajattele. Ja tästä näkökulmasta siis sellainen mahdollisuus, mikä nyt tietysti kuitenkin kaiken aikaa meillä on, huomioiden sen, että meidän kunkin henkilökohtaiset elämät on kaiken aikaa meneillään. Meillä on täällä tosi ensiskin eri ikäisiä ihmisiä tässä salissa, tosi eri ikäisiä. Sen lisäksi, kuten filosofian systeemiajattelussa usein on ollut vuosien mittaan tilanne, niin tilanne on se, että on paljon sellaisia ihmisiä, jotka opiskelee Aalto-yliopistossa jotakin tutkintoa, mutta sen tutkinnon sisälläkin on valtavasti vaihtelua, paitsi mikä tutkinto, niin sen suhteen, että onko tämä perusopiskelija, onko se vaikka toisen vuoden kauppisopiskelija, vai onko se joku niin väitöskirjan tekijä mahdollisesti, josta niin sähköltä. Et siis kaikenlaisia on. Sen lisäksi koulun ulkopuolelta on myöskin, yliopiston ulkopuolelta on myöskin ihmisiä, että on ihmisiä eri tilanteissa, mutta kullakin on kuitenkin niin se sama tilanne siinä mielessä, että sun elämä on meneillään juuri nyt. Eikä mitään muuta sun kannalta keskeisimmin ole meneillään kuin just sun elämä. Minkä liittyy siis tämä ajatus sit siitä, että okei, että jos sun elämä siis on meneillään, niin voisin sitä sitten ajatella sitä, mikä siis de facto on meneillään. Pikkasen myöskin sitten semmoisten vaihtoehtojen näkökulmasta, mitkä ei automaattisesti tarjoudu ne vaihtoehdot. Et siis joitakin vaihtoehtoja tarjoutuu automaattisesti. Vaikka oltiin tuossa syömässä Jaakon kanssa tuossa Väreessä siellä toisessa kerroksessa, niin siellä oli paljon ihmisillä, siihen verrattuna mitä aikaisemmin oli, korvakuulokkeita päällä, kun he söi. Et kun mä viimeksi olen ollut siellä siis 3 vuotta sitten, niin nykyisin ihmisillä on korvakuulokkeet päällä useammin kuin 3 vuotta sitten, jolloin mulle tuli mieleen tämä, että pitäisikö munkin jokaisen pitää noita korvakuulokkeet useammin päällä. Ja se käy niin kuin mielessä, kun joku tekee jotain, ja sitten jollakin oli salibändi maailma, panin merkille, ja ajattelin, että no, tämä on kiva juttu, että kun siis monet opiskelijathan on myöskin fyysisesti aktiivisia, että no, niin kuin siinä on monenlaisia mahdollisuuksia tuossa suhteessa, niin kuin salibändin mailla, voi kuulla, että joku näkee joukollakin salibändin mailla, että perhana, sähän niin kuin tykkäsit lukioaikana tosi paljon salibändistä, että missäköhän porukas toi pelaa, että olisiko tässä killalla joku jengi ehkä, tai että sinulle tulee niin kuin mieleen se joku vaihtoehto, koska sä näet sen toteutuman sen vaihtoehdon jollakin kohdalla. Yksi, mitä mä en nähnyt siellä Väreen toisessa kerroksessa, niin oli kirjoja. Tavallaan voisi ajatella, että joku tulee yliopistolle. Sitten on jossakin opiskelijoita vaikka niin kuin syömässä joku alue, ehkä joku kahvila siellä myöskin, niin kuin tässäkin tapauksessa on siinä sisään tullessa ekassa kerroksessa. Siellä voisi kuvitella, että joku olisi nyt sanotaan vaikka tämä, tässä on tällainen André Gidin kirja Chopinista. Okei, että tällainen säveltäjä, no Aalto-yliopistossahan, toisin kuin Sibelius Akatemiassa, Chopin ei ole tällainen megareferenssi, mutta silti voisi kuvitella, että joku olisikin innostunut musiikista. Itse asiassa mä kysyisin nyt, kun meillä on tämä 600 ihmistä salista,
Et kuinka moni soittaa jotakin instrumenttia? Kuinka moni soittaa jotakin instrumenttia? Kiitos, että sanotaan 150 ihmistä soittaa jotakin instrumenttia. Nyt voi sanoa, että annettuna se, että sanotaan 150 ihmistä, meidän 600 ihmistä soittaa jotakin instrumenttia. Voisi sanoa, että olisi ihan mahdollista, että joku istuisi siellä ja hänellä olisi just tämä kirja kädessä. No tietysti, eihän sen tarvitse olla laitettu siinä toi kirja, voisi olla joku muu kirja. Nyt annettuna se kuitenkin, että mulla on tekemisissä tässä, siis Suomen, voi sanoa näin, että ehkä kiinnostavimman, eteenpäin suuntautuvimman, myöskin siinä suhteessa, koska se rakentuu tavoilla, joilla yliopistot lähtökohtaisesti eivät ole selkeästi rakentuneet. Että sulla on käytännössä siis kolme eri yliopistoa, mistä onkin muodostunut yksi yliopisto. Niin tavallaan tästä näkökulmasta voisi sanoa, että saat kansakunnan kannalta katsoen ihan siis keskeisessä älyllisen pääoman, henkisen pääoman ja siihen liittyvän kasvun ihan siis keskiössä. Niin tästä näkökulmasta voisi sanoa, että ei se nyt yllätys olisi, jos sä näkyisit jonkun kirjan kanssa. Mutta eipä siellä kumminkään niitä ollut. Tietenkin sä voit tuohon sanoa joo, mutta siinä on se, että et monellahan on siis BookBeat puhelimessaan. Ja moni itse asiassa lukee niin, digitaalisia kirjoja. Voisi sanoa, joo, toi varmaan pitää paikkaansa johonkin pisteeseen asti. Mutta mä en kyllä nähnyt, että esimerkiksi, että olisi ollut edes iPadeja, jolta luultavasti, jos haluaa lukea digitaalisia kirjoja, on niin kuin parempi lukea kuin omalta puhelimelta. Mutta siksi toiseksi, jos ajatellaan niin kuin tällaista kirjaa, niin yksi tämmöisen kirjan tunnusmerkki on se, että on tämmöinen erillinen olio. Erillinen olio. Se, että se on erillinen olio, tarkoittaa, että jos sulla on tämä kirja kädessä, niin voi olla, että aika lailla systeemi yksitasoisesti, aika lailla automaattisesti, niin ajatukset, mitä sulle herää, on erilaisia kuin jos sulla on vaikka sun puhelin kädessä. Siinäkin tilanteessa, että sä oot lähtenyt lukemaan jotakin nyt ehkä kirjaa niin siitä puhelimesta, niin sun ajatukset silti on joltakin osin erilaisia automaattisesti, johtuen siitä, että heti kun saat sen puhelimen käteen, niin erilaiset biologisen muistinkin aspektit aiheuttaa sen, että sulle tulee automaattisesti kaikenlaista semmoista mieleen, mitä sulle siis de facto ei tule mieleen, kun sulla on se kirja kädessä. Erikoisesti koskien kaiken näköistä semmoista ihan muuta, kuin mitä liittyy ehkä siihen kirjaan. Et siis tässä suhteessa se mahdollisuus, mikä meillä on nyt tässä salissa, nyt mä oon tosi tärkeässä kohdassa. Ja samalla tavalla mä uskoisin, että tämä on se, miksi ihmiset on arvostaneet filosofian systeemiajattelu luentojen tallenteita. Siis se mahdollisuus, mikä sen henkilön kannalta syntyy tietynlaisessa työskentelyssä itsensä kanssa automaattisesti. Ja et hyvin vaivattomasti, jotenkin saman tien syntyykin sellainen mahdollisuus, että jollakin tavalla pääset liikuttelemaan sun ajatuksia ikään kuin jonnekin sellaisille reunustoille, jotka reunustat sitten nimenomaan on se, minkä kanssa sä oot usein vaikeuksissa silloin, kun sä työskentelet sun kännykän kautta tai älylaitteen kautta, koska sieltä reunustoilta tuleekin kaiken näköistä semmoista kilpailua siihen johonkin semmoiseen ajatukseen, joka ehkä on jo lähtötilanteessakin aika epämääräinen. Ja tästä syystä niin sen puhelimen plärääminen jollakin tavalla tuntuu niin systeemi yksitasoisesti, automaattisesti, hyvin vaivattomasti, ikään kuin dopamiini mielessä jotenkin lupaavammalta, kun sä et saata sen kirjan käteen. Että ikään kuin se mielihyvä, mitä sä saat, vaikka sä kuinka tietäisit, että tyypillisesti näiden joidenkin twittereiden plärääminen tai näiden kuvien katseleminen oikeastaan ei anna mulle paljoakaan, sit kun mä asiaa tarkemmin ajatellen, niin sä vaan kuitenkin teet sen sit. Niin enemmän tai vähemmän automaattisesti. Niin tässä ympäristössä siis nyt se mahdollisuus, mikä meillä on tässä salissa, mikä mahdollisuus on se, mitä mä tiedän, että on monessa tapauksessa ollut ihmisille tosi rikastavaa, vaikka jollakin iltalenkillä, kun hän on kuunnellut filosofian systeemiä, että tulee jollakin hiihtolenkillä. Yksi henkilö kertoi mulle tästä, että hän kuuntelee filosofian systeemiä, että on luentoja niin uidessaan. Hän on tosi nostanut uija.
että kun hän on pitkän matkan uija, niin hän niin kuin ui ja kuuntelee filosofisen systeemiajattelun, mä en tiedä millaisilla laitteilla, mutta ehkä se on olemassa. Tämä on olemassa, koska hän näin kertoo tekevänsä, että joku imuroi vaikka ja kuuntelee filosofisen systeemiajattelun luentoja. No miksi hän näin tekee? No hän siitä syystä, koska hän saa sen kautta tilaisuuden työskennellä itsensä kanssa ajatuksellisesti niin elämänsä ulottuvuudessa. Joka tämä jatko tässä, tai tietysti mielessä aikamoinen, siis elämänsä suhteen. Henkilö työskentelee ajatustensa kanssa elämänsä nähden. Tämä on aikamoinen lause. Siis jos ajatellaan se näin, että haluttaisiin kiteyttää tämä filosofia- ja systeemiajattelusarja 2023 kurssimielessä. Et nythän mä pidän kaksi live-luentoa osa tätä kokonaisuutta. Mä kuitenkin siis olen eläkkeellä, olen emeritus ja siis täysin palvellut. Niin Pipsa teki hyvin selväksi, ja yleensä kun hän antaa siis kuningattaren päiväkäskyn, niin siinä ei siis niin kuin neuvotella kovinkaan paljoa. Et se vaan todetaan, mikä se on, niin oli se, että nyt kun sä jäät saa eläkkeelle, niin jonkin on muututtava. No tietysti on niin, että kun joku muuttuu, eihän sitä että ihan kaiken kuitenkaan muuttua. Ja niinpä sitten mä pidän kaksi live-luentoa, siis tämän filosofian systeemiajattelun 2020 kurssin, niin tämän avausluennon ja sitten päätösluennon. Ja sitten siihen on muita asioita liittyy kurssimielessä, jotka mä uskon, että sen prosessin kannalta, mistä tässä kurssissa kaiken aikaa on ollut kysymys, ja näissä luennoissa kaiken aikaa on kysymys, ja tässäkin luennoissa reaaliaikaisesti on kysymys, on se, että se antaa sellaisen tilanteen, missä ihminen voisi työstää omia ajatuksiaan niin elämänsä nähden, niin hedelmällisesti, varsinkin suhteessa semmoiseen yleisprinsiippiin, joka itselleni on muodostunut kyllä aika lailla tämmöiseksi päälähtökohdaksi, että meillä on semmoista hyvää, mikä eri syystä ei ole tähän mennessä tullut esiin. Joka siis mun kannalta ei ole jotakin positiivista filosofiaa, mun mielestä tämä ei ole joku visio, tämä ei ole joku tällainen rohkea väittämä. Mun mielestä ei ole varsinaisesti mikään filosofia, mun mielestä tämä on ihan fakta ihmistä koskien, että ihminen on tuommoinen olento, jossa aina on sellaista hyvää hänen kannaltaan, toisten kannalta, sen kokonaisuuden kannalta, tulevaisuuden kannalta, mikä eri syystä vaan se jokin hyvä ei ole tullut tähän mennessä esiin. Ja tämä hyvä, jos otetaan lähtökohdassa, että sus on sellaista hyvää, mikä eri syystä on tähän mennessä tullut esiin, voisi sanoa, no eikö hyvä idea sitten, jos näin olisi? Niin eikö hyvä idea sitten olisi se, että se jollakin tavalla sitten nyt ainakin ajatuksellisesti pyrkisit lähestymään sitä jotakin hyvää, mitä sus on, mikä eri syystä tähän mennessä tullut esiin. Sehän voi olla, että joku hyvä juttu voi olla sellainen, että sulla on tietty tuntuma, mitä se mahdollisesti olisi. Mutta sitten toisaalta voi olla sellaiset, että sä et ollakaan tiedä sitä, että sulla on juuri ja juuri joku epämääräinen tuntuma. Että se, mitä tapahtuu vaikka näissä spekseissä, siis opiskelijaspekseissä tyypillisesti, kun joku heittäytyy mukaan sinne, on, että hän ensinnäkin tapaa hyvin eri taustaisia muita opiskelijoita kuin ne opiskelijat, kenen kanssa opiskelet. Sä tapaat siis erilaisia henkilöitä. He opiskelee eri asioita, heidän rytminsä voivat olla erilaisia. Siellä on monenlaisia erilaisia eroja, että minkä takia se joku henkilö nyt sitten vaikka löytää itsensä tanssijana siinä speksissä, niin että jotakin muutakin sitten löytyy samalla, koska normitilanteessa kenties saattokin olla niin, että sun älyllisyys ohjaa sut ajattelemaan itsesi ilmaisemista jossakin semmoisessa ulottuvuuksessa, millä ei ole mitään tekemistä vaikka laulamisen kanssa. Mutta siinä jossakin tilanteessa, kun sä ootkin sitten nyt heittäytynyt siihen, niin se jokin hyvä lähtee sieltä esittäytymään. Niin siis jos kuvitellaan, että no mikä olisi tuommoisessa mahdollisuuden avaruudessa,
nyt ainakin mahdollista olisi kai se, että ihminen nyt ainakin ajattelisi sitä mahdollisuutta. Että eihän se sido sua vielä millään tavalla. Sitten jos kuvitellaan, että sä voisit ajatella sitä mahdollisuutta, ilman että sä joudut minkään asteesta ikään kuin noloon tilanteeseen, vaikka siitä syystä, että sä joutuisit sen tilanteen logiikan vuoksi, sen tilanteen dynamiikan kautta, vaikka kertomaan, että nyt mä mietin tämmöistä juttua, että mä oikeastaan on pikkasen niin kuin, melkein unelmoinut siitä, että et voisi tanssia. Mutta en oikeastaan koskaan tanssinut. Niin voi olla, että et jos sä tuommoisen mahdollisuuden avaat jossakin varomattomassa ympäristössä, niin sä joudut niin ivanaurun kohteeksi. On ihan mahdollista. Et ihminen joutuu ivanaurun kohteeksi. Mä sanoin, monella on tämmöinen kokemus, niin lähes kaikille ihmisillä on. Kokemus siitä, että mitä tuntuu olla toisten silmissä ivanaurun kohteena. Niin tämän takia ihminen ei välttämättä ota riskiä. Et vaikka se on vain tuollainen mahdollisuus, niin sä et siitä huolimatta ota sitäkin riskiä. Mutta ajatuksellisesti tietysti. Jos tilanne olisikin turvallinen, että jos olisitkin niin sanoksi nolousvapaalla vyöhykkeellä. Esimerkiksi siitä syystä, että jostakin syystä just se paikka, missä sä istut, jossakin vaikka luentosalissa, on semmoinen, että sun tunne niistä toisista ihmisistä on, että onko tämä aika hyvän tahtoisia tyyppejä syystä tai toisesta. Että ihmiset keskimäärin sun arvion mukaan eivät ole, mutta siinä jossakin salissa onkin. Tai että on joku tauko vaikka luennolla, niin kuin meillä tulee olemaan tauko. Että sulla on tauko, niin sitten lähdet mennä veskiin. Mutta kun sä lähdet sinne veskiin, joku toinen, joka olisi luennolla, kans lähtee sinne veskiin. Ja jotenkin siinä rappusissa tulette vaihtaneeksi muutaman ajatuksen. Toinen opiskelee kauppiksella, toinen opiskelee kemmalla, ja nämä alkaa keskustella keskenään. No mitä sä arvelit, että tuosta voi niin kuin lähteä liikkeelle. Niin vastaus kuuluu, että sä et mitenkään pysty arvaamaan, mitä kaikkea siitä voisi lähteä liikkeelle. Erityisesti, jos nämä ihmiset kokee, että toinen on valmis tarkastelemaan nyt meikäläistä, paitsi siinä näkökulmasta, että mitä meikäläiset suoraan on todettavissa. Tai mitä mä pystyn ikään kuin todistamaan, että meikäläinen osaa, tai kuinka hohdokkaalta mä vaikka näytän. Niin tämä toinen on kiinnostunut lähestymään meikäläistä, niin sen mahdollisuuden näkökulman, mitä mun tässä ympärillä jollakin tavalla väreilee. Ja mihinkä mä itse asiassa olen mielessäni suuntautunut. Jonka takia sattupa hienosti, että tässä voitiin vähän vaihtaa ajatuksia. Ja kenties sitten sen jälkeen jossakin kahvilla siinä, niin se juttu vielä jatkuu. Et siis tässä suhteessa se meissä ihmisenä oleva mahdollisuus työstää itseämme, niin ajatuksellisesti, niin sanoakseni, hellän dynaamisesti. Siis dynaamisesti siinä mielessä, että syntyy vaikuttavuutta. Mutta kuitenkin hellästi niin, että sä oot hienovarainen myöskin suhteessa semmoisiin vaihtoehtoihin, joka ehkä on aika lailla vaan siinä jossakin ilmassa. Että se on niinku tietynlaisen herkkyyden funktiota. Että tässä mielessä et sä esimerkiksi et lähde liikaa puskemaan jotain. Vaan sä annat sen jonkun sieltä esiin. Niin tässä suhteessa, hyvät ystävät, niin mitä mä tässä nyt rohkenisin tehdä? Mä tiedostan tässä siis tällaisen koronan jälkeisen elämäntilanteen aspekteja. Ja niin kuin panitte merkille tuossa, niin mulla on ihan mahtava tällainen tilaisuus niin työskennellä tasavallan presidentin linjaamalla tavalla tuossa ovella. Koska kuningatar valtakunnassa oli Pipsa ehdottomasti vaatinut, että jos sä kättelet ihmiset, sulla pitää olla mönjää siinä lähellä. Ja kun me katsottiin siis isänpäivän vastaanottoa, niin mä keksin, että mikä on ratkaisu. Että pitää olla mönjä adjutantti. Ja sitten sattui mahtavasti, että herra Rönkkö suostui olemaan mulla mönjä adjutanttina siinä. Mutta vaikea sulla itsellä nyt on mönjää mukana, niin voihan sen kohtaamiseleen
tehdä jollakin EU-tyylillä, ehkä joku nyrkit tai mikä se onkaan sitten se tapa, jossa sitten sä voisit siinä tervehtiä niitä ihmisiä, ketä siinä sun ympärillä on, edessä, takana, niin jos muutamiin sanoin sitten kertoa jotain itsestäsi, kuulla vähän, että mitä sakkia siinä on. Sen parin minuutin ajan, niin tempastaan tässä salissa tämmöinen hellän dynaaminen kohtaamishetki. Se rakenne siis on se, että sä nouset ylös ja sitten sä siinä morjastelet porukkaa ja vähän kerrot vähän, kuka sä olet ja kuuntele, ketä siinä on muita. Nyt jos me ajatellaan tätä meidän kokonaisuutta, niin siitä näkökulmasta, joka tuli aika jännästi vuosia sitten esiin, kun siis Jaakko Korhonen, joka on tehnyt väitöskirjaa, joka on tosi hienossa vaiheessa Jaakon väitöskirjaa, oikeastaan liittyen tähän filosofian systeemiajatteluun kokonaisuuteen, että mitä se oikeastaan tapahtuu. Jaakko on haastellut valtavasti ihmisiä. Niin kerran sitten Jaakko sanoi näin, että siinä on kiinnostavaa se, että mitä ihmiset siinä salissa tekee. Ja sikäli, että jos ajattelet, että mitä ihmiset tässä salissa tekee, niin mitä ihmiset tässä salissa tekee, niin ulkoisesti katsoen poikkeaa siitä, mitä monta kertaa voisi ajatella, että ihmiset jossakin luentosalissa yliopistolla tekee. Koska voi olla esimerkiksi niin, että jotkut tekee muistiinpanoja, mutta monika ei tee muistiinpanoja. Sitten yksi, mikä ainakin on iso poikkeus, on se, että hyvin harvalla on läppäri auki. Ja he eivät työskentele läppärinsä kanssa ollessaan siinä. Nyt mä mitenkään siis kritikoi, jos jollakin on auki, jokuhan saattaa tehdä muistiinpanoja vaikka nyt just läppärille. Et se on vain, että filosofian systeemiajattelussa usein niin on ollut niin, että harvempi kuitenkin on noin tehnyt. Sitten mitä hyvin harvoin on tapahtunut koko tämän historian aikana, on se, että et joku kesken kaiken esittäisi jonkun niin sanotusti terävän kysymyksen. Ja tavallaan voisi ajatella, että mutta eikö se kuulu tuollaiseen intellektuaaliseen kulttuuriin hyvinkin tärkeänä se, että jos joku henkilö puhuu, että sitten hän, joka puhuu, niin eihän mikään semmoinen auktoriteetti voi olla, etteikö häntä sitten voitaisiin haastaa. Jos se haastamisen muoto se tyypillisesti on terävä kysymys, niin siihen nähden voisi sanoa, että no tuommoista tekemistä kyllä filosofian systeemiajattelussa oikeastaan koskaan ei ole. Et yhtään enempää kuin vaikka, että jos sä meet vaikka vaikka kuvitella, että joku sun kaveris on soittaa vaikka Helsingin kaupunginorkesterissa, oopperan orkesterissa, ja sitten sä meet sinne, Hannu Lintu harjoittaa jotain juttua, ja sä pääset sinne seuraamaan sitä, niin veikkaanpa, ettei sieltä ihan kauheasti tule niin kuin teräviä vastakysymyksiä kesken kaiken. Ja koska se ikään kuin siihen työskentelyn tapaan tuota dynamiikkaa, et voi sanoa, että on ympäristöjä, jossa debatti tuottaa dynamiikkaa, mutta sitten voi olla sellaisia ympäristöjä, jossa debatti tuhoaa dynamiikkaa, se on mahdollista. Ja sitten samanaikaisesti niin voisikin olla niin, että jokin semmoinen, mikä sisäisesti tapahtuu, niin sehän voisi olla semmoisella tavalla henkilökohtaista jo sen peruspyrkimyksensä osalta, että kaikenlaiset julkistamiset niin ovatkin sitten poissulkevia niiden parhaiten hienovaraisimpien mahdollisuuksien osalta, mitä kuitenkin nimenomaan tavoitellaan. Että jos ajatellaan, että joku henkilö, vaikka tässä niin kuin aikaisemmin mä käytin mielestäni esimerkkiä, niin siis tämmöinen toisen vuoden opiskelija. Joku toisen vuoden opiskelija, niin voisi ajatella, että joku toisen vuoden opiskelija ihankin voisi haluta suuntautua, niin oikeastaan tässä siis 100 vuoden perspektiivissä. Se on mahdollista, että elää 120-vuotiaaksi, tai joka on nyt esimerkiksi 20-vuotias. Niin 100 vuoden perspektiivi, niin se on, että okei, 100 vuoden perspektiivi
on niin kuin henkilöllä, niin no varmaan se 100 vuotta on aika lailla erilainen kuin oikeastaan kenenkään muun, kun se kukaan muu ei tule elämään sitä hänen elämäänsä. Ja tästä näkökulmasta niin tällainen henkilökohtainen työskentely, minkä tämä henkilö oikeastaan pääsi jo sisään toisena opiskeluvuonna. Eikä ainoastaan päässyt yksilönä sisään, vaan hän sitten siinä työskennellessään semmoisella tietynlaisella hiljaisella tavalla tutustuu muutamaan muuhun, jotka oikeastaan jäi sitten siis elämän kestosiksi ystävyyksiksi ja luottokaveruuksiksi, niin sille henkilölle sit toisesta opiskeluvuodesta mukaan. Että tavallaan tällainen tosiasia, nythän tämä on tosiasia, että jos joku kertoo jonkun tarinan jossakin luentoympäristössä, jossa ihmiset on keskittyneitä ja sallii sen, että sieltä voi tulla kaiken näköistä myöskin reunustalta, sellaista, joka onkin meikäläisen kannalta loppujen lopuksi kiinnostavaa, vaikka hän ei oikein tiedä, mihin se liittyy lähtötilanteessa. Niin sellainen tarinallisuus, minkä ihminen sitten altistuu, niin tässä salissa, jos ihminen seuraa tätä luentosarjaa, tai sitten tämän salin ulkopuolella, jos hän seuraakin sitä niin luentotallenteiden muodossa, niin hän törmää tarinoihin, koska mä hyvin paljon rakennan niin sitä sen luennon virtaavuutta tarinoiden ympärille. Sieltä voi joku sitten sellainen kahva esittäytyä, jonka ympärille sä voit sitten ehkä ryhmitellä jotakin. Että se voi olla vaikka joku käsitteellistys, jota aika nopeastikin käsiteltiin. Joku systeemi 1, systeemi 2, mutta se antaa sulle tietyn semmoisen majakan, minkä ympärillä sä pystyt siinä sitten ehkä navigoimaan paremmin siihen verrattuna, että sulla ei just ollut sitä majakkaa. Mutta se ei ole joku lukko ja se joku käsitteellistys. Se joku tarina ei ole ikään kuin semmoinen totemipaalu, minkä ympärillä jollakin tavalla, jollakin määrätyllä rituaaliaskeleilla kuuluu pyöriä. Et siinä voi olla kaiken näköisiä eri ajatustraditioita, mitä sitten siinä tulee mukaan tarkasteluun. Mutta ennen kaikkea, mitä siinä tulee mukaan, niin on sun mielen tällaisia, voisiko sanoa, sivupolkuja. Niin osana sitä, että mitä siinä se luento mahdollistaa, että sä teet. Et siis ne sivupolut, mitä sulle tulee mieleen jostakin, voi sanoa melko varmasti, että no muille ei tule semmoista sivupolkua, koska ei sulla ollut semmoista kokemusta, minkä kautta se joku sivupolku tuli sulle mieleen. Mutta sen lisäksi se tilanne salli sen, että saatoit antaa se sun mielen liikuskella siellä sen sivupolun mukana, että siis aikaisemmin kun filosofian systeemiajattelu, ne oli osa mun professorin opetustyötä, ja myöskin silloin filosofian systeemiajattelu niin oli erilaisissa ohjelmissa ainakin jollakin tavalla suositeltuna esillä tämmöisenä aatolaisille suuntaukseen katsomatta tarjottuna vaihtoehtona. Niin tyypillisesti tämän suoritti semmoinen 500 opiskelijaa, 600 opiskelijaa, että me ennakoimme, että sen suorittaa joka vuosi siis about 500, saat olla 600 opiskelijaa. Tänä vuonna meillä on ilmoittautunut siis 350, siis niin pienempi määrä on ilmoittanut, että se niin suorittaisi tämän. Mutta jos ajatellaan tuommoista määrää ihmisiä ja sitten kysyt näin, että no mitähän kaikenlaista siellä on semmoista, että mikä syystä, että toisessa sille jollekin ihmiselle ei välttämättä tule mieleen hänen opintojensa vaikka toisen vuoden kuluessa, mikä ei välttämättä tule mieleen, mutta jos tulisikin mieleen, niin voisi olla oikeastaan aika hyvä juttu hänen kannaltaan, koska hän havahtuisi tiettyyn semmoiseen juttuun, joka hänen kannaltaan on tärkeä muistaa, niin just nimenomaan ehkä tuommoisessa siirtymävaiheessa, mikä kuitenkin ne opinnot kokonaisuudessaan on siirtymävaihe. Että tässä mielessä, niin sä ehkä muistat jonkun jutun vaikka, mitä sun vaikka ukki sanoo. Ja kun sä oot siinä tilanteessa, mikä sallii sen, että se mitä ukki sanoo,
saa tilaisuuden siinä upeudessaan näyttäytyä. Siis sillä logiikalla, mikä kun tämä kurssi suoritusmielessä päättyy tämmöiseen reflektioesseeseen, tällaiseen elämäni maisema hahmotukseen sanallisesti, jossa siis me rohkaistaan siihen, että ihminen heittäytyisi siihen tunnelmaan, mikä tässä luentojen kautta syntyy, ja sitten ehkä soveltaisi jotakin sellaisia ehkä avainsanoja, ehkä jotakin kahvakäsitteitä, jotakin käsitteellistyksiä, ehkä ottaisi kuitenkin niin hyvin voimakkaasti tosissaan oman kokemuksensa. Niin ne on tosi hienoja ollut monena kertana, niin se on valtavan upeita loppuesseitä. Ja se, esimerkiksi yksi essee oli tämmöinen, missä tämä opiskelija kirjoitti tilanteesta, joka nyt kun hän asiaa tarkemmin tarkasteli, oli tehnyt hänen suuren vaikutuksen tämä tilanne. Ja se tilanne oli sellainen, että se sai hänet ajatelemaan mumminsa suuruutta. Ja se hänen mumminsa suuruus ilmeni siinä tilanteessa, missä oltiin siunaamassa tämän opiskelijan isoisää. Ja mummi, tämä opiskelija kirjoittaa, mummi meni yksin siihen arkun luokse. Asetti sen ruusun siihen ja sanoi, kiitos rakkaudesta. Niin, nyt jos ajatellaan, että joku, sanotaan vaikka informaation verkosto ja joku uskomaton lahjakkuus opiskelija, tai missä tahansa hän onkaan täällä aallossa, joku opiskeleva henkilö voisi sanoa, että hänellä on kaikenlaisia kyvykkyyksiä. Sitten sen lisäksi niin on monenlaisia ovia, mitkä sä voit avata, ja sä, jälleen sun pätevyydet, sun kyvykkyydet, tiedot lisääntyy, jos sä tosissaan meet siihen johonkin juttuun. Mutta sä et välttämättä mieti kuitenkaan sun mummin suuruutta. Nyt jos sanotaan, että no ensin jos sä jollakin tavalla onnistukin saamaan itses kanssa aikaiseksi semmoisen tilanteen, missä voisit tarkastella sun mummin suuruutta, niin olisiko tämä potentiaalisesti sitten relevanttia niin sun elämän elämisen kannalta, jos ajatellaan 100 vuotta tästä eteenpäin. Et tavallaan aika oudolta tuntui se kanta, että toi ei ole mitenkään relevanttia. Ja et siis tässä suhteessa se, mitä meissä automaattisesti tapahtuu, mitä vaivattomasti tapahtuu, mitä systeemi yksitasoisesti tapahtuu, voi olla, että sä lähetkin vähättelemään sellaisia sun omia kokemuksia, jossa itse asiassa on ihan siis valtavia aarteita kätkettynä. Sen sun oman elämisen ulottuvuuden osalta. Ja tässä mielessä myöskin sitten tämän luentotilanteen yksi tämmöinen looginen tunnusmerkki. Mä sanon tämän pikkasen ehkä huvittuneenakin, mutta mä oon tästä ylpeä oikeastaan, vaikka tämä on vähän kummallinen piirre filosofian systeemiajattelua ollut aikojen alussa, alusta lähtien, että tosiaan silloin kun meillä oli isompi määrä suorittajia tässä, niin meillä oli isompi tiimi kuin meillä nyt on. Sitten yksi, joka oli meidän tiimissä, niin oli semmoinen Iida Tiilikainen, a fantastinen lady. Sitten Iida kertoi kerran, että joku hänen kaverinsa oli sanonut hänelle, että kuule Iida, että kun sä oot siellä Esan assarina filosofian systeemiajattelussa, niin voisitko antaa mulle vinkin, että mille luennolle mun kanssa tulla, kun mä en pääse kaikille tulemaan kuitenkaan. Että mä pääsen ehkä yhdelle, ihan korkeintaan kahdelle, mutta sä varmaan näet Esan slaidit ennen luentoa, niin sä voit antaa vähän, kun sä tiedät, mistä mä oon kiinnostunut, niin vinkin. Sitten Iida kertoi, että hän sanoi tälle kaverille, että joo, että kyllähän mä näen Esan, mitä hän kutsuu heijasteiksi ennakolta, mutta niistä ei pysty ihan hirveästi päättelemään kyllä,
Koska siellä voi olla joko slide ja sitten siellä lukee esimerkiksi ehkä. Niin sitten ei vielä oikein tiedä, mitäkään tuosta tullaan käsittelemään. Mutta mikä niissä on ehkä yllättävintä kuitenkin Iida kertoi sanoneensa, on se, että sitten kun luento on ohi, sä et oikeastaan vieläkään tiedä, mitä käsiteltiin. Ja huomatkaa, tämä on ihan mahdollista. Että sulla voisi olla sellainen luento, ja sitten sä olisit aivan innostuksella mukana siinä luennolla, ja sitten huomaisit, että kaikki 500 muutakin on tosi innostuksella mukana siinä, mutta on vähän epäselvä oikeastaan, mitä käsitellään. Että voisi sanoa, että eikö tuo ihan perustilanne oikeastaan, sanotaan vaikka teatterissa. Jos sä meet niin teatteriesityksessä, meet oopperaan, no mitä siinä käsiteltiin? Että tavallaan voi olla ympäristöjä, jos me sallimme sen, että ei tarvitse pystyä kahdella lauseella kuvaamaan, että mitä siellä jossakin käsiteltiin. Koska pointtihan saattoikin olla se, että siinä oli idea luoda sellainen ympäristö, missä voit itse kokea jotain. Ja kun sä koet jotain, niin sä voit sitten sen sun kokemuksen kanssa kenties työskennellä niin ajatuksellisesti, jos olisikin niin, että se ympäristö itse asiassa on virittynyt just nimenomaan ajatukselliseen työskentelyyn, joka on ihan mahdollinen virittymisen tapa. Että huomaa, kun sä meet elokuviin, niin sä lähtökohtaisesti et mene niin katsomaan sitä jotakin vaikka Pulp Fictionia kavereiden kanssa. Kun sä meet katsomaan kavereiden kanssa Pulp Fictionin, niin sä et mene sitä siitä näkökulmasta, että mitäköhän elämän filosofisesti aivan huikeeta niin kuin sisältyy siihen johonkin autokohtaukseen. Ja sä vaan menet katsomaan jotenkin niin kuin tietynlainen viihtyminen ehkä mielessä, että mikä se juoni on kuinka hyvät on tehosteet, mitä kaikkea sä nyt sitten siinä pyritkään seuraamaan. Mutta sä lähtökohtaisesti et lähde virittämään sun ajattelua. Ja kaikkein vähiten sä lähdet sinne virittämään, nyt tämä on musta dramaattinen tosiasia, niin virittämään sun ajattelun ajattelua. Huomakkaan, tämä olisi periaatteessa mahdollista, niin katsoa jalkapallo-ottelua siitä näkökulmasta, että virität sun ajattelun ajattelua. Mutta näin me siis emme tee, ja tästä seuraa, että se on melko varmaan sun kannalta tilanne se, että jos mennään uomassa, että jos mennään normin mukaan, niin sä suoriudut sun opinnoista kuitenkin kohtalaisen hyvin, sitten sä saat kohtalaisen hyvän työpaikan, ehkä hyvän työpaikan, ehkä mahtavan työpaikan, ehkä sä oot pärjännyt tosi hyvin sun opinnoissa. Että monet asiat menee, jos mennään ihan siis normin mukaan, niin menee oikeastaan aika hyvin, koska elämme semmoisessa yhteiskunnassa, jossa lähtökohtaiset asiat kuitenkin on organisoitu melko hyvin. Että asiat menee melko hyvin. Mutta olisiko se voinut mennä ihan poskettoman paljon paremmin? Niiden toisten ihmisten kannalta esimerkiksi, että joita kun sun elämä koskettaa. Ja miksi se olisi voinut mennä poskettoman paljon paremmin? No siitä syystä esimerkiksi, että saisit huomaavaisempi toisten kannalta. Se on ihan ihmiselle mahdollista olla huomaavaisempi toisten kannalta. Ja miten se kehittyy sussa se, että sä, joka kuitenkin mahdollisesti olet suht itsekäs vaikkapa, niin kuin useimmat on kuitenkin lahjakkaat ihmiset, tietyllä tavalla itsekkäitä. Ja monet kontekstit on semmoisia, että ne suosii sellaista henkilöä, joka esimerkiksi tuo itseään tosi paljon esiin. Tällainen henkilö ekstrovertti, että hän pystyy niin kuin saman tien jossakin hississä myymään itsensä johonkin juttuun. Se on niin kuin hieno juttu, että tällainen sitten voimistuu jossakussa. Niin kuitenkin kävikin niin, että sä menet siihen johonkin vaikka teekkarispeksiin mukaan. Ja siinä teekkarispeksissä. Sä löysitkin itsensä jotakin sellaisia puolia, jossa sä saitkin sitten kiinni myöskin ajatuksellisesti, koska sä aloit ajatella sun omaa ajattelua. Ja tämän kautta sä sait siirrettyä sen jonkun jutun niin ulos sieltä teekkarispeksistä. Ja mitä lähtisi sitten tapahtumaan kenties, niin oli seuraava. Ja nyt mä sanon tässä tällaisen pointin, joka, ja ehkä mä sanon vielä, ennen kuin mä sanon ton, mä sanonkin tämän. Kun tämä kuitenkin on siis, tämä nyt on kuitenkin tämmöinen yliopistoluentosarja, että siis tässä on ihan idea, että henkilö saa suorituksia ja näin. Joka sitten kelaa, täällä on muuten yksi leidi Kelasta. Mutta kävi mielestä, että tuleekohan tsekkaamaan, että onko tämä siis ok.
Siis tavallaan, kun tämä on kuitenkin yliopiston siis luentosarja, että tämmöinen viritetty kurssi, niin siihen liittyy myöskin tämmöisiä vuorovaikutuksellisia ulottuvuuksia, mä pidän tosi tärkeinä. Ja johonka sitten liittyy se, että J. Korhonen, joka istuu täällä edessä, niin jos et saa saanut tätä omaa ryhmää kasaan, niin se voi tauolla tulla tähän esiin, tähän eteen. Niin mielessä, ajatelkaa seuraava, että mähän sain aikaiseksi, mä olin tosi onnellinen siitä ja ylpeäkin, että mä sain aikaiseksi tämmöisen kirjan. Mä en ole kuin 20 vuoteen kirjoittanut suomeksi kirjaa. Mutta sitten VSO, jolle mä kirjoitin aika paljon kirjaa 80-luvulla, otti mun yhteyttä, että ensin he halusivat ottaa uuden painoksen tästä mun länsimaisen filosofian historiasta Huipulta huipulle, joka ilmestyi ensimmäisen kerran vuonna 1985. Että sitten on kohta siis 40 vuotta. Ja mä latasin aika paljon paukkoja tuohon kirjaan. Mä olin tosi onnellinen, kun VSU halusi ottaa sitten uuden painoksen, mä tein uuden esipuheen näin. Mutta sitten samassa yhteydessä sitten kustantaja Tim Green sanoi, että hän ehdottaisi, että tehtäisiin sitten saman tien sopimus kolmesta uudesta kirjasta. Kolmesta. Mä tein, että okei. No tämähän sopii. Mä innostuin. Ja sitten mä sain ensimmäisen näistä valmiiksi. Sitten oli tämän kirjan tällainen tavallaan julkistamistilaisuus, johon mä olin sitten kutsunut ihmisiä, jotka jollakin tavalla tässä kirjassa mun mielestä on merkityksellisellä tavalla siten esillä, että mä halusin jonkun kiittää näitä henkilöitä, jotka mä kirjoitan tässä. Koska nykyisin julkistamistilaisuuksia oikeastaan ei tarvita siitä syystä, että media kiinnostuisi jostakin kirjasta sen jonkun tilaisuuden kautta. Et tyypillisesti sen kirjan olemassaolo on jo tiedossa, että julkistamistilaisuus tässä suhteessa ei ole niinkään medialle suunnattuja, niin mä sitten vakuutin VSU:n siitä, että voisi olla tämmöinen tavallaan kiitostilaisuus oikeastaan. No yksi henkilö, joka tuli tähän tilaisuuteen sitten, niin oli kapellimestarin säveltäjä Leif Segerstam, jonka sinfonian numero 86 partituurista, te näette tuon taustan näillä mun heijasteilla, jonka sinfonian numero 86, maestro Segerstam, niin mua liikutti se tosi paljon, niin omisti mulle mun 5-vuotispäivänä. Et mä oon käyttänyt tätä slaiditaustaa siitä lähtien. Leif tuli tähän tilaisuuteen. Mutta hän halusi sitten siinä tilaisuudessa esittää tällaisen musiikillisen kiitoksen ja tämmöisen improvisoidun numeron niin, että mä luen sen omistuskirjoituksen, kun mä olin kirjoittanut Leifille siihen hänen kirjaansa, että mä luen ensin sen omistuskirjoituksen ja sitten Leif vastaa siihen niin tällä omalla improvisoidulla esityksellään. Kun hän esittää sitä, ihmiset seuraa sitä ja kuuntelee sitä, ja hieno esitys, mutta mulle tuli mieleen sen Leif Segerstamin esityksen kuluessa, että kun tämä itse kirjassa niin on tällainen runo, tavallaan runo, minkä mä olin kirjoittanut Veskulle, niin seurauksena siitä, että kun hän esiintyi täällä filosofian systeemiajattelun luentosarjalla, ja hän oli valtavan vaikutettu saamastaan vastaanotosta täällä. Ja sitten myöskin siitä videotaltioinnista. Sitten Vesku sanoi, että Esa, että sun täytyy tehdä mulle mun viimeiselle levylle. Mä oon tekemässä mun viimeistä levyä. Se oli hänen suunnitelmansa silloin. Niin sanat yhteen kappaleeseen.
että sun täytyy tehdä nämä sanat yhteen kappaleeseen mun viimeiselle levylle. No sitten mä itse asiassa samana iltana niin kirjoitin semmoisen elämäni lauluun, jossa mun ajatus oli se, että tämän kun Vesku vetää Kulttuuritalon lavalta te luotto muusikoittensa kanssa, niin kaikki itkee. Tämä oli se mun ajatus siitä. No sitten se syntyi se runo silloin illalla. Sitten mä luin sen Veskulle puhelimessa, hän oli hyvin vaikutettu siitä. Kuka tämä voisi säveltää? Mä sanoin Tuomas Kantelinen. Sitten me ryhdyttiin Tuomaksen kanssa hommiin. Mutta sitten tulikin korona päälle. Niin pahana, että se levyn teko lykkääntyi. Ja se lykkääntyi vielä uudestaan, kun tuli se uusi nousu koronassa. Ja lopputulema oli sitten se, että sitten nämä syövät monikossa, niin ottikin otteen mestarista. Ja levyä ei koskaan tehty. Mutta se sanat oli kuitenkin olemassa. Niin kun siis Leif esitti sitä kiitoskappaletta, niin sitten kun hän päätti, niin mä kuvasin tämän äskösen. Tuolla on kuitenkin tämän kirjan siinä tavalla julkistamistilaisuudessa. Tähän sisältyy tällainenkin asia, että voisiko olla niin, että mä nyt lukisin sen runon ja samanaikaisesti sen kanssa Vaiso Segerstam improvisoisi. No Leifhän oli heti innoissaan heittäytymässä. Ja näin me sitten esitimme sen tällaisena yhteisesityksenä. Ihmiset oli hyvin vaikutettuja siitä. No yksi henkilö, joka oli paikalla, niin oli mestarivalmentaja Jukka Jalonen. Ja kun mä sitten menin tämän esityksen jälkeen puhumaan mestarivalmentaja Jukka Jalosen kanssa, niin hän sanoi näin, että juuri näin menettelee parhaat jääkiekkoilijat. Et parhaat jääkiekkoilijat tekee, mitä peli pyytää. Tämä oli se hänen kiteytyksensä. Huomakaa, toi ihan mahdollinen tapa ajatella jossakin tilanteessa, missä olet, että mitä tämä tarkoittaa jääkiekon kannalta. Voisi sanoa, että luultavasti useimmat henkilöt, jotka kuuntelivat sitä mun esittämää veskurunoa Elämäni laulu, samanaikaisesti kun maestro Segerstam esitti musiikillisen improvisoidun sävellyksen siihen sen kylkeen ja sen tueksi, Niin siis useimmat eivät luultavasti ajatelleet jääkiekkoa. Tietysti voi sanoa, no se on ihan luonnollista, että kolmiloikkaaja Kristina Mäkelä, joka oli paikalla, ei ajatellut jääkiekkoa, hän on kolmiloikkaaja vaikka. Tai että jos sanot, että itse asiassa kolmiloikkaaja Kristina Mäkelän, nimikollega, jos näin voi sanoa, meidän Kristina Mäkelä, provosti Kristina Mäkelä, oli myöskin siellä paikalla, niin tuskin, jos sä ajattelet provosti, niin sä välttämättä ajattelet jääkiekkoa, kun joku esittää jonkun runon vaikka. Jyrki 69. Ei ihmiset välttämättä ajattele niin jääkiekkoa. Toisaalta kyllähän ihmiset voisivat ajatella jääkiekkoa. Että jokuhan voisi ajatella, siis että on kaikenlaisia sellaisia rakenteita, jotka vain jossakin ympäristössä näkyy kirkkaammin kuin jossakin toisessa ympäristössä, niin saman tien automaattisesti on osa sitä jotakin tekemistä vaikka, tai puhumisen tapaa siellä jossakin ympäristössä. Että tosiasiahan on se, että kyllähän sä voisit ajatella siitä näkökulmasta, mihin suuntaan Jukka Jalonen tässä indikoi meidän huomioon. Että mitä peli pyytää. Että siis varmaan se viittaa siihen, että se jollakin tavalla jääkiekkoilijana niin kehität sun kykyä olla herkkänä semmoiselle kokonaisuudelle, joka siinä vasta on nyt ilmenemässä. Se ei ole vielä edes olemassa, mutta se on tuloillaan. Sä jotenkin pystyt aistimaan, mitä se on tuloillaan.
niin vaatii varmaankin semmoisia herkkyyksiä, että voisi että jos sä oot huippu tuossa jutussa, niin sulla on niitä herkkyyksiä. Itse asiassa olla huippu tuossa jutussa tarkoittaa juuri, että sulla on kehittynyt syystä tai toisesta kaikenlaisia herkkyyksiä. Siis voi olla tietyllä semmoisia nimettävissä, helposti olevia kykyjä. Esimerkiksi, että kun sä ammut vaikka lyötilaukaukseen, niin se voidaan mitata, että se kulkee tiettyä vauhtia. Mutta sitten se voi olla semmoisia kyvykkyyksiä, jotka on vaikeampi sanoa, mitä ne oikein edes on. Ja varsinkaan, jos sitä ajatellaan jollakin tavalla kokonaisvaltaisemmin. Mutta siitä huolimatta se on ihmisessä oleva kyky olla auki sille jollekin mahdollisuudelle, mikä jotenkin siinä jossakin avautuu. Ja jos meidän otsikko, kuvitellaan meidän otsikko siis olisi jossakin yhteydessä, avautuvuuden ajattelu. Että haluttaisiin ajatella siis avautuvuutta. Mitäköhän se voisi niin kuin tarkoittaa? Vaikka sellaisessa tilanteessa, missä jääkiekko-ottelu on meneillään ja saat jäällä, niin ihan selvästi siis jotain on avautumassa. Kun se peli on menossa johonkin päin, jos haluat ajatella sitä avautuvuutta, niin mitenköhän sitä voisi ajatella? Voisi sanoa, no sitä voi ajatella monella semmoisella tavalla, mikä jo ennakolta on sanottavissa, että ne tulee pelaamaan todennäköisesti näin ja näin, että tämä pelaaja pelaa tämän ja tämän kanssa. Se on kaikennäköistä semmoista, mikä se jo ennakolta pystyy skauttaamaan, se pystyy ennakolta artikuloimaan tiettyjä piirteitä, että miten se avautuu. Siis kun se tilanne lähtee käyntiin, sä edelleen pystyt, aha, ne pelaakin kovaa karvausta nytte. Ja jolloin se niin kuin avautuu lisää se joku, mikä on tässä nyt avautumassa. Mutta se avautuvuuden ajatteluhan tietysti ei pysähdy esimerkiksi tuohon. No samalla viikolla, kun oli siis tämä 10.10. kiitostilaisuus tai niin sanottu julkistamistilaisuus tulee mun kirjalle, niin Otavalla niin oli Pepe Wilberin elämänkerran julkistustilaisuus. Ja jälleen tällä saman logiikalla, mihin viittasin, ja että siellä on sitten erilaisia ihmisiä, tietysti mediaa myöskin, mutta ei mitenkään hirveän paljon näissä julkkareissa nykyisin ole. Sen tilaisuuden lopuksi oli sitten semmoinen, missä ihmiset siinä niin sanotusti minglas. Että ihmiset pyörii siinä ja juttelee toisessa kanssa ja tavallaan tämmöinen cocktail-tyyppisempi tilanne, niin mä sanoin Pepelle, että kuule, olitteko siinä paikalla siinä mun kirjan tilaisuudessa siinä vaiheessa, kun maestro Segerstam esitti sen improvisoidun juttunsa, ja sitten mä esitin sen veskurunon toiseen improvisointiin perustuen. Että olitteko vielä paikalla Paulinan kanssa? Niin Pepe sanoi, että ai ei kuule, että me oltiin lähdetty, että hänhän tuli sinne just silloin, kun me oltiin lähdössä, sanoi Pepe, jotka olivat tulleet tosi aikaisin sinne. Ja sitten mä kerroin, mitä tapahtuu. Ja kun mä kerron, mitä oli tapahtunut, Pepe on musta, kun se on se cocktail-tyyppinen tilanne, hän on musta niin kuin siis 140 senttiä. Että mä näen, että mitä tapahtuu niin tämän mestarin sisällä, kun mä pudotan tämän lauseen, että Jukka sanoi, että just näin toimii huippukiekkoilijat, että huippukiekkoilijat tekee, mitä peli pyytää. Niin mä näen, että mitä tämä tarkoittaa sen sisäisen maailman kannalta Pepeessä, kun hän sitten sanoi, että mä teen just noin. Että kun mä oon siinä jossakin soinnissa, niin mähän oon jo itse asiassa sitä niin kuin elästä seuraavaa. Että mä katson, mihin se on menossa. Niin kuin aistin siinä tilanteessa, mihinkä se on menossa. Että on ihan aivan mahtava kiteytys. Huomakkaan, se on ihan mahdollinen tapa siis ihmisen ajatella ylipäätänsä kielestä, nyt taas se kokonaisjohtopäätös, että se kieli, mikä sulla on käytössä, niin se ei välttämättä automaattisesti katakkaa kaikkia semmoisia ajatuksia, joita kenties sä haluaisit, niin et lähtisikin liikkeelle siinä jossakin tilanteessa. Jotka lähtee liikkeelle, niin se saattaa sitten jättää siihen sun työkalupakkiin jonkun ehkä ilmaisun, jonkun sanan, jonkun ilmaisun sellaisen, mitä sä voit ehkä jossakin ihan toisessa ympäristössä, niin sun kannalta hyödyllisesti, niin sitten soveltaa, jotta sä saatkin tiettyjä nyansseja esiin siitä jostakin tekemisestä. Niin tämä on se toive, mikä mulla tässä filosofian systeemantelu kokonaisuudessa on, myöskin niiltä osin, kun ihmiset on mukana vain tämän yhden kerran ja kenties sitten seuraa videoiden kautta, niin oman prosessinsa etenemistä
niiden videoiden kautta, mitä meillä niin paljon tästä sarjasta on. Ehkä päätyen tähän saliin sitten, kun me päätämme maaliskuussa tämän nimenomaisen sarjan. Mutta joka tapauksessa siis inspiroituen tietynlaisesta semmoisesta itsensä kanssa ajatuksellisesta työskentelemisestä. Mikä sulle tässä tilanteessa mahdollistuu ja joka puolestaan sitten niiden erilaisten herkkyyksien esiin nousemisen kautta, mikä näin voi tapahtua, niin ne tekee todennäköisemmäksi, että sä pystyt ne hahmottamaan, että mitä peli pyytää jossakin tilanteessa. Niin bongsi on tietysti, että siihen pisteen, ja nyt pidetään tauko. Mä jatkan tasalta, 25 minuuttia. Okei, hyvät ystävät, me jatkamme. Kiitos keskittymisestä tuossa ensimmäisessä jaksossa. Nyt tässä toisessa jaksossa, niin ehkä lähtisin tällä tavalla ensin tässä liikkeelle, että siis jos sanotaan, että mitä ihan varmasti meissä on inhimillisesti elämään nähden kyvykkyyttä, niin mitä emme kovin tietoisesti, kovin laajalti, ainakaan kehitysnäkökulmasta niin lähesty, niin on erilaiset sellaiset tuntumallisuudet, johon mä sanoisin, että toi Jukka Jalonen hahmotus niin kohdistaa meidän huomiota, joka siis voi tarkoittaa vaikka sitä, että kun ihmisellä kuitenkin on jokin sellainen kokonaisvaltainen kyky aistia tilanteessa, mikä monen tekemisen kannalta sen tyyppisessä tilanteessa kokemus osoittaa, että on osa ammatillisuutta. Että esimerkiksi yksi tällainen filosofian systeemiajattelu sarjaa seurannut leidi, joka opiskeli ja sitten valmistui ja väitteli lääkiksestä, niin kirurgiasta, niin on ollut näissä meidän systeemiälyjutuissa myöskin mukana, niin että jos sä niin operoit leikkaussalissa niin aivoja, niin voi sanoa, no paljon on tässä sit sellaista, mikä on objektiivisen tiedon käsityksen ja luonnontieteellisen hahmotustavan kautta mahdollista, niin sen ihmisen toimesta niin siinä leikkaussalissa. Mutta sitten sen lisäksi, kun se kuitenkin on ihminen, niin hänellä on myöskin kaiken näköistä sellaista, mistä on vaikeampi sanoa, mitä se edes on. Mutta se, että jostakin on vaikea sanoa, mitä se edes on, niin ei tee sitä ei olevaksi sitä jotain, mistä on vaikea sanoa, mitä se edes on. Että voisi sanoa, että eikö se ole aika luonteva ajatella, että mitä tahansa käsitteistöä, mitä tahansa sanastoa meillä on, niin se on joka tapauksessa vain ikään kuin sitä kartastoa, minkä kautta siinä jossakin maastossa tässä olisi tarkoitus tepastella. Et kartta ja maasto on kaksi eri asiaa. Niin tämän takia haaste, mikä herkästi meillä elämän elämiseen nähden, niin syntyy älyllisesti suuntautuneena yliopistoihmisinä, on, että me innostutaan ihan valtavasti jostakin tietynlaisista kartoista, tietynlaisista tavoista ilmentää ilmiöitä. Niin, että me otammekin ne tavat ilmentää ilmiöitä ikään kuin todellisempina kuin itse ne ilmiöt on. Että sä innostut siitä jostakin talouden kauppishahmottamisesta niin paljon, että sä unohdat itse talouden ilmiön. Ja siis vaikka joissakin ympäristöissä se on dramaattisempaa kuin toisissa se, että jos sä unohdat itse sen ilmiön, että sanotaan, että jos sä teet aivoleikkausta, niin voisi sanoa, että tässä kaikki teoriat on toissijaisia siihen nähden, että sä onnistut siinä leikkauksessa. Ja varmasti kaikenlaiset teoriat, kaikenlaiset representaatiotavat on kaikki relevantteja, mutta loppujen lopuksi se, mikä ratkaisee, on, että onnistuuko vai eikö se onnistu. No nyt sitten se, mitä minua itseni on alkanut vuosien mittaan yhä enemmän
kiinnostaa ja mihinkä nähden sitten tämä filosofia- ja systeemiajattelusarja, niin toivoakseni on vahvistava, rikastava, auttava, oikeastaan myöskin palveleva henkilöön nähden, joka sen kautta lähtee työstämään omaa ajatteluaan, on, että kun mä mielelläni ammennan erilaisista elämän ympäristöistä, niin silloin se, mitä sä siitä jostakin elämän ympäristöstä poimitulla jollakin vaikka esimerkillä tai jollakin sanallistamisella siihen sun omaan tilanteeseen saat, mä sanoisin lähtökohtaisesti, niin se on jotain sellaista, että ehkä sun systeemi yksitasoinen, jollakin tavalla automaattinen, jollakin tavalla vaivaton, jollakin tavalla siihen tilanteeseen kytkeytyvä tuntumallisuus ajatuksellisesti voi lisääntyä. Ja nyt te, tässä suhteessa ajatellaan vaikkapa seuraava, että kun kuitenkin jos ihminen on yliopistohenkilö, niin kuin mä sydämestäni on ollut, oikeastaan koko mun työuran, että mä mielessäni ajattelen asioita hyvin paljon yliopiston kautta, niin tähän nähden, silloin kun mä tulin tänne Otaniemeen, professori Raimo Hämäläisen ideasta ja ehdotuksesta niin systeemiajattelun laboratorioon, niin mähän olin tehnyt siinä 90-luvulla jo tosi paljon yhteistyötä erilaisten insinööriorganisaatioiden kanssa, niin Raimon argumentti silloisessa teknisessä korkeakoulussa oli se, että miksi sä pidät luentoja, miksi sä opetat niin insinööriorganisaatioissa, miksi sä tulisi pitämään niitä ihan samoja luentoja ja sillä samalla rikastavuuden pyrkimyksellä niille tuleville insinööreille ennen kuin heidän ajattelunsa on sitten taas monella tavalla jo ehtinyt jähmettyä johonkin sellaisiin kaavoihin, joihinkä nähden sitten se, että sulla on se joku veto siellä organisaatiossa myöhemmin, niin joidenkin tapauksessa ei ole samalla tavalla avaavaa kuin mitä olisi ollut, jos hän olisi ollut siellä toisella opiskeluvuonna. Ja sitä kautta siis mä tulin tänne Otaniemeen, ja yksi on tämmöinen insinööriajatteluun liittyvä asia, mikä teki mun suuren vaikutuksen, se jotenkin siinä vaiheessa, kun mä tulin tänne, siis kiteytyi. Vaikka mä olin sitä eri tavalla pyöritellyt mielessäni siis tätä pointtia, että se mikä tuommoisessa insinööriajattelussa on niin mahtava hienoa, on se, että nämä insinöörit on innostuneet, kun joku toimii. Huomatkaa jopa semmoisessa tilanteessa, missä ne ei tiedä, miksi se, mikä toimii, toimii. No toki insinööri haluaa sitten kenties selvitellä, no miksi se, mikä toimii, toimii, mutta se on silti toissijasta siihen ikään kuin alkuinnostukseen nähden, joka systeemi ykkösestä tulee heidän tapauksessaan, että se toimii. Että tavallaan toinen prinsiippi siihen liittyen, tee se, mikä toimii, on, että insinööriajattelussa, että korjaa se, mikä ei toimi. Ja jälleen se voi olla, että se tietää, miksi se, mikä ei toimi, ei toimi, mutta se on toissijasta siihen nähden, että se saadaan toimimaan. Just tästä syystä, koska se toiminnallisuus on ikään kuin se ensimmäinen asia, mistä on kiinnostunut, niin tämä insinööri, mikä sytyttää hänet, niin viimeinen, mitä se tekee, on, että se jotakin manuaaleja alkaa tutkia. Ja se mieluummin hyökkää siihen johonkin juttuun konehuoneeseen kiinni saman tien ja aivan innoissaan. Ja koska se innostus kohdistuu siihen, että se juttu toimisi, kun se nyt ei toimi, niin korota se, että se toimisi. Mä olin tästä tosi vaikutettu, koska mä itse tulin Helsingin yliopistolta ja sellaisesta intellektuaalisesta taustasta käsin, jossa lähtökohtaisesti ensisijaista on kuvaus. Ja siinäkin tapauksessa, että joku toimii, niin sä oot tosi innostunut, että keksit, että miksi se mahdollisesti kuitenkaan jatkossa ei toimi. Joku älyllinen pointti, tai että miksi se, mikä näyttää, että toimii, itse asiassa ei tosiasiassa toimikaan.
Ja tämähän on tietenkin ihan niin kuin mahdollinen myöskin tämmöinen orientaation tapa. No nyt sitten, jos mä ajatellaan itse elämää, niin voisi sanoa, no kumpi noista, jos itse elämän elämistä halutaan tarkastella, ja jos uskottaisiin, että sinus on enemmän hyvää kuin mitä näkyy päälle, että niissä ihmisissä, kenen kanssa tekemisissä on enemmän hyvää kuin mitä näkyy päälle, jos uskottaisiin, näin olisi. Ja sitten samanaikaisesti ajatellaan, että parempi ajattelu synnyttää parempaa elämää, niin kumpi on parempi ajattelutapa? Semmoinen, mikä ensisijaisesti tähtää siihen, että sä selittelet asioita, vai semmoinen, mikä ensisijaisesti syttyy siitä, että se joku juttu toimii. Siinkin tapauksessa sä et tiedä, miksi se, mikä toimii, toimii. Ja niin tässä suhteessa siis, jos te ajattelette avautuminen tuntumalliselle, niin voisi sanoa, no eikö tuo aika epämääräistä puhetta? Voisi sanoa, no on se jossakin määrin epämääräistä puhetta, jossakin yliopistoympäristössä, mutta mä voisin sanoa sen vielä keskeisemmin tämän saman pointin, jos kysyy, että mitä ihminen voi saada tuollaisesta filosofia-systeemiajattelu luentosaarasta esimerkiksi. Mä sanoisin, että no esimerkiksi mun mielestä, niin hän voi saada huokoisuutta omaa ajatteluunsa. Ja jos joku sanoo, että mitä huokoisuutta, tämä on ihan epämääräistä puhetta. Mä sanon, että tämä on suomen kieltä. Huokoisuus. Se on vaan, että sä normaalisti ajattele sun ajattelua huokoisuuden näkökulmasta. Ja tästä syystä useimmissa tilanteissa et ole huolissa siitä, että jos sä ajattelet sun ajattelua, niin kyllä sä aika helposti kenties panisit merkille, kun sä katsot vaikka taaksepäin 5 vuotta, katsot 10 vuotta taaksepäin. Että sun ajattelu ei ole sillä tavalla huokoista kuin mitä se oli opiskelun alkuvaiheessa vaikkapa. Joka huokoisuus tässä siis tarkoittaa sitä, että sun ajattelu saattaa lähteä kivettymään, jollakin tavalla jähmettymään, jollakin semmoisella tavalla se itse ajattelu lähteekin muuttumaan niin, että siellä kasvaa yhä vähemmän kaikenlaista. Ja vaikka millaista siementä tulee, niin se ei lähde kasvattaa mitään. Esimerkiksi siitä syystä, että kun sä oot tullutkin siihen tulokseen, että jotta sä katsoisit jotakin asiaa vähän tarkemmin, sen pitää luvata tarpeeksi paljon, tarpeeksi taatusti, joka on ihan mahdollinen ajatus. Että menen kurssille X, jos se, että mä menen kurssille X ja suositan kurssin X, antaa meikäläiselle niin kuin parempia eväitä sitten myöhemmin CV:n kannalta. Tai että mä todennäköisimmin saan joku tietynlaisen vaikka duunipaikan. Se on ihan mahdollista ajattelua. Vaihtoehtoinen ajattelutapa on, että toi vaikuttaa kiinnostavalta. Että mulla on sellainen tunne, että tuossa voisi olla jotain. Ja et itse asiassa nyt kun olen tässä näiden artsilaisten kanssa ollut, mä huomaan, että jollakin tavalla mun vaan tulee erilaisia ajatuksia. Se on jännä juttu. Se huokoisuuden ajatus niin on nyt tähän meidän pyrkimykseen nähden, ja nyt mä jatkan vielä tätä tietynlaista epämääräisyyttä, niin jotakin seuraavanlaista, että kun mä kerran keskustelin ralliajaja, tai siis entisen ralliajaja, entisen ralli maailmanmestari vuodet 81 Ari Vatasen kanssa, niin kun mä kiusasin tämmöinen elementti, mikä yhtä mittaan se tulee esiin jossakin telkkarissa, on joku ralli meneillään, ja sitten on kuvattu sieltä sisältä. Sä kuulet sitä, kun se kartturi lukee, niin mua kiusasi tosi paljon se, että kun musta lukee ihan niin kuin vääriä juttuja, ja se puhuu jostakin, mitä siinä ei ole, niin mua ärsytti tämä. No sitten mä kysyin, koska Ari on mun vanha kaveri, mä tutustuin hänen siis jo 90-luvulla, niin hänen puolisonsa Ritan kautta, se oli sinänsä ihan mahtavaa, siis Rita ja Pipsa on hyviä kavereita, niin kun jälleen osoittautui, että E. Saarisen kaverit on siinä suhteessa mainio porukkaa monin tavoin, että kuten E. Saarinen itse, niin lähtökohtaisesti jätkät on pystyneet iskemään itselleen naiset täysin itsensä nähden yläkanttiin. Et mä tarkoitan, että onhan siis Ari kiinnostava hahmo ja niin päin pois, mutta onhan Rita Vatanen sentään eri stratosfäärissä. Ja siis sama pätee Pipsaan, että jos te hänet kohtaatte joskus, niin joka tapauksessa niin siis tämä
asia, mikä siinä tuli sitten esiin, kun me puhuttiin Arin kanssa, oli musta siis aika räjähdysvoimainen ajatus. Siis tämä, kun Ari sanoi, että joo, joo, kato, usein luetaan kaksi, jopa kolme mutkaa edellä. Et tästä syystä, jos sä katsot sitä mutkaa, mikä on tulossa, niin se ei ole, mitä se kartturi sanoo just sillä hetkellä. Ja usein luetaan kaksi, kolme mutkaa edellä, koska se voi olla, että se kolmas mutka on se niin kuin hankala mutka. Niin siitä syystä sä tuut siihen ekaan mutkaan eri tavalla, kun sä tulisit, jos et tietäisi, millainen se kolmas mutka on. Ja sehän vaatii tietysti sitä, että sun täytyy jollakin tavalla sitten saada sun systeemi yksi, sun automaattiset välittömät ajatukset, mikä herää, niin toimimaan suhteessa siihen, mikä on hyvin epäintuitiivista. Että useimmat ihmiset, kun luetaan joku tiukka vasen, niin varmaan automaattisesti ajattelee, että no se on se seuraava mutkan tiukka vasen, mutta jos ei se olekaan tiukka vasen tosiasiassa, niin se on hämmentävää. Niin on se, mitä mä mielestäni olen yrittänyt tehdä, niin täällä filosofia- ja systeemiajattelun luennoilla, että se ihminen, joka on siinä filosofia- ja systeemiajattelun luennoilla, sä ikään kuin ajat nyt sitä ralliautoa. Ja mä luen kaksi tai kolme mutkaa edellä. Että tavallaan sä ikään kuin keskityt siihen johonkin, mikä on meneillään, mutta mä oonkin jossakin muualla tosiasiallisesti. On mahdollista tämän filosofia- ja systeemiajattelun sarjan sisällä siitä syystä, koska tässä ei ole kysymys jonkin valmiin sisällön läpikäynnistä. Ja tässä mielessä siis se sun mieli saa työskennellä niin, että se voi yhtäältä tehdä jotain ja sitten samanaikaisesti jotakin muuta. Ja että tämän seurauksella sitten lähteekin jotain semmoista tekemistä käyntiin, siis semmoista toimintaa lähtee tapahtumaan. Joka toiminta, mikä lähtee tapahtumaan, sulla ei välttämättä ole kunnollista käsitystä, miksi mikä lähtee tapahtumaan, lähtee tapahtumaan, mutta kun pointti on, että se tapahtuu. Siis jossakin vaiheessa filosofian ja systeemiajattelun historiaa, niin meithän hämmästytti se, että ne ihmiset, jotka olivat olleet täällä salissa, saattoi silti sanoa, että ne katsoivat sen videonkin. Ne oltiin vähän niin kuin hämmästyneitä. Sitten osoittautui, että ihmiset saattoi palata siihen samaan useita kertoja. Sekin tuntui vähän niin kuin hämmästyttävältä. Ja miksi noin olisi? No sitten mä aloin ajatella yhä enemmän siinä kohdassa niin, että ehkä ajattelu onkin enemmän musiikin kaltaista kuin mitä me monta kertaa ainakin yliopistoympäristössä ajattelemme, että ajattelu on. Et jos se on musiikin kaltaista, niin silloin esimerkiksi se, mitä sä aistit niitä muista, niin onkin jollakin tavalla relevanttia sen sun tapahtuman kannalta. Että sä soitat sä sun instrumenttia eri tavalla, kun ne muut orkesterin jäsenet siinä soittaa omiaan tietyllä tavalla niin virittyneesti. Et sä jollakin tavalla saat heistä niin syvyyttä siihen sun omaan tekemiseen. Niin on se, mitä mä sanoisin, että täällä salissa uudelleen ja uudelleen ihmiset koki. Ja että et tässä suhteessa siis sen saman ajatuskulun läpikäyminen, niin yksistään ei välttämättä olisikaan sitä, mitä siinä tilanteessa se on, kun sä aistit, muutkin ihmiset aistii sen jonkun ajatuskulun, niin on musiikillistyyppinen tapahtuma. Edelleen sitten, jos ajattelu onkin enemmän musiikillistyyppistä kuin mitä me monta kertaa ajatellaan, että se on, niin silloin vaikkapa tietynlainen jatkuvuus saattaakin olla tärkeämpää kuin mitä me monta kertaa ajatellaan, että jatkuvuus on tärkeää ajattelun kannalta. Et huomatkaa, että yksihän meidän oman ajan elämän keskeinen tunnusmerkki elämänmuodon osalta on, että meidät kaiken aikaa ajatuksellisesti keskeytetään. Me keskitytään toisaalta siitä syystä, että voi olla kaikenlaisia viestejä ulkoa päin, mitä kohtaamme. Sitten voi olla lisäksi niin, että me kannetaan mukanamme jotakin sellaista laitetta kaiken aikaa, jonka ihan koko ajan tulee kaikenlaisia sellaisia asioita, jotka määrittyy meistä, ei meidän omasta sen hetkisestä prosessista käsin. Nyt jos sanotaan, että kuvitellaan tilannetta, missä sä soitat orkesterissa, sitten samanaikaisesti niin pidät silmällä niin jotakin niin kuin WhatsApp-viestejä.
Niin, jos sä pidät samanaikaisesti silmällä jotakin WhatsApp-viestejä tai muusta kanavasta tulevia viestejä, veikkaanpa, että se sun soittaminen ei kyllä onnistu niin kuin sulle olisi onnistunut, jos sä olisit pannut se ihan kokonaan pois sen puhelimen. Ja tämä johtuen siitä, että ihminen syystä ja toisesta on tuollaisella tavalla rakentunut, samassa mielessä kuin että ihminen on semmoisella tavalla rakentunut, että tietynlaiset melodiakuvut, kulut, niin jollakin tavalla puhuttelee ihmisiä enemmän kuin toiset. Että syystä ja toisesta noin on. Sä voit miettiä ajan loppuun asti sitä, että no miksiköhän noin on, mutta yksi tapa ajatella, tossa kohdassa on ajatella, että no noin se vaan on, että jostakin syystä joku juttu toimii ja toinen ei toimikaan. Että jos olisi vaikka niin, että mä raivaan itselleni joka päivästä, niin semmoista aikaa, jolloin mun kännykkä on pois päältä ja mä en ole suuntautunut sen paremmin itseni viihdyttämiseen kuin minkään suorittamiseen. Niin jostakin syystä henkilö voi ajatella, mä huomasin opiskelun aikana jo, että se jostakin syystä kun toimii. Ja jotenkin se vaan aiheuttaa meikäläiselle kokonaisuutena katsoen erilaisia myönteisiä seurauksia, kun vaikea sanoa, miksi ne syntyy, mutta fakta on, että ne syntyy. Jonka takia siis se henkilö aloitti sen jonkun semmoisen käytännön, joka sisältää sitten siinä hänen vaikka päivittäisyydessään tiettyä semmoista, joku vaikka 15 minuuttia, joka on reflektointia ilman mitään sen kummempaa. Se voi olla jotakin sellaista, mitä sitten ehkä myöskin organisoidusti ihminen voi tehdä, ties mitä jotakin hengitysharjoituksia. Siis kokemus osoittaa, että monen kohdalla joku hengitysjutut niin kuin tosiaankin toimii ihan hämmästyttävän hyvin, mutta se mahdollisuus, mikä filosofian systeemään tullut mitenkään väheksymättä jotakin hengitysharjoituksia tarjoaa, on se, että jos sä samanaikaisesti kuuntelet niin sitä ajatuksen virtaa, mitä se mun luento tarjoaa, niin se ehkä lukee semmoisella tavalla sitä tietä, että jostakin syystä automaattisesti enemmän tai vähemmän ilman pakotusta, sun oma mieli lähtee liikkeelle. Semmoisiin suuntiin, mihin se ei olisi lähtenyt sun mielessä erilaisen reunustojen liikkeelle, niin siinä hengitysharjoituksessa. Ja siis se, että meidän mielemme tässä mielessä siis voi toimia, niin mä sanon sen toisesta suunnasta näin, että tämä Chopin kirja, mikä mä mainitsin, Andre Sid, siis mestarikirjailija, kirjoittaa tämmöisellä tavalla. Mä luin sen pikkusen pidempänä pätkänä kuin mitä tuossa heijastajalla. Noita teoksia soitettaessa tähdellistä on improvisoinnin vaikutelman syntyminen. On toisin sanoen soitettava tietyllä tavalla, en tohdi sanoa verkkaisesti, mutta empien. Joka tapauksessa karttaen sitä sietämätöntä varmuutta, minkä päistikkainen liike tuo mukanaan. Kysymyksessä on löytämisen retki, eikä esittäjän pidä antaa liian vahvaa vaikutelmaa siitä, että hän tietää ennakolta, mitä aikoo sanoa, ja että kaikki se on jo kirjoitettu. Soisin, että hänen sorminsa alla muotoutuva musiikillinen lauseke tuntuisi virtaavan hänestä, saavan hänet itsensäkin ihmetyksen valtaan ja kutsuvan hienovaraisesti meidät liittymään vietoksensa piiriin. Chopinin modulaatiot eivät koskaan ole rahvanomaisia ennakolta arvattavia. Niistä joka ikisen tulee sisältää ja säilyttää tuo raikkaus. Tuo uudelleen ryöpäisyksen miltei säikkyvä tunne, tuo ihmetyksen salaisuus, jolle seikkailunhaluinen mieli altistaa itsensä kulkiessaan tallaamattomia polkuja ja maiseman avautuessa katselle vain vähitellen. Niin huomatkaa, että voisi sanoa, no toi on ihan mahdollinen tapa ajatella ajattelua. Siis sanotaan, että tässä siis kuvataan tietynlaista musiikillista neroutta. Voisi sanoa, no tuommoisenaan se on kuvaus. Tuommoisenaan sen elämän piiri niin on siis musiikki. Mutta jos sanotaan, että tällä
ikään kuin Jukka Jalonen -prinsiipillä. Että ajattelemme meidän ajattelua ja sitten samanaikaisesti sallimme sen, että meidän ajattelu saattaakin olla enemmän musiikin kaltaista kuin monta kertaa ajattelemme. Niin silloin tämä äskeinen kuvaushan voisi soveltua sun omaan virittymiseen, sun omaan ajatteluun. Että sä haluat, että sun ajattelu kehittyy tommoseen suuntaan. No, jos se lähtisi kehittymään tommoseen suuntaan, niin vielä toinen tapa sanoa se sama asia. On sanoa sen näin, että kun mulla on tässä Martin Heideggeriltä maineikas filosofi, siis viime vuosisadalta, niin tämmöinen suomennos. Niin yksi tämmöinen, mitä mä koen nyt jälkikäteen, että missä mä en kunnolla koskaan onnistunut, mä kuitenkin siis olin soveltava filosofian professori, mä kaiken aikaa kärsin siitä, että mun mielestä mä en onnistunut saamaan ihmisiä lukemaan filosofiaa sillä tavalla, kun mä itse ajattelen, että on hyödyllistä lukea filosofiaa. Tässä mä en onnistunut. Että mä en edes onnistunut saamaan ihmisiä lukemaan kirjoja. Ja kyllä mä sillä ehkä alitajuisesti pikkasen ajattelin, kun me oltiin sovittu Jaakon kanssa treffit sinne väreen kakkoskerrokseen, että olisiko E-Saarisen opit kuitenkin aivan uskomattomalla tavalla sieltä jostakin reunustolta löytäneet tiensä niin, että siellä olisi jollakin kirja. Mutta niin kuin sanottu, ei ollut. Mut siis tämä avautuvuuden ajatuksen ongelmatiikka tässä kohdassa on se, että ennen kuin sä avaat sen jonkun kirjan, niin sä oot jo kenties sulkenut sen kirjan. Että sun systeemis yksi on automaattisesti estänyt sua ottamasta kirjaa edes käteen. Nyt sitten tähän nähden mä sanoisin, että no yksihän mahdollinen ajattelutapa niin olisi tämmöinen, mitä tässä rohkenisin kutsua, niin E-Saarisen välähdystekniikaksi, joka on tällainen kirjan lukemisen tekniikka, jossa poimitaan joku kirja. Melkein mikä tahansa kirja. Sä poimit mikä tahansa kirjan, mutta sä poimit sen kirjan sillä ajatuksella, että kun sä avaat sen kirjan mistä tahansa kohdasta, niin se avautuu just oikeasta kohdasta. Tämä on aivan uskomatonta. Et miten tuo on selitettävissä? Enpä tiedä. Mutta se avautuu just oikeasta kohdasta, mikä uskomattominta, sun silmät osuu just oikeaan kappaleeseenkin. Ja sitten sä luet sen jonkun kappaleen, ehkä muutaman lauseen. Niin tämä on E-Saarisen välähdystekniikka. No, en mä tätä siis tenttiin valmistautumisena niin kovin laajalti suosittele, mutta siis huomatkaa, että onhan tämä, jos ajatellaan itse elämän elämistä, niin mä sanoisin, että useimmat kaikista kirjoista, mitkä vois sua rikastaa, on sellaisia, että sä et lue niitä tenttimielessä, mutta sen sijaan sun elämä on koko ajan meneillään. Että sun katseesi, joka osuu siihen johonkin kohtaan, hän voisi rikastaa sua. Että se voisi olla se sun mieli niin huokoinen, että siihen se joku siemen siitä jostakin jäisi, jotkut kaksi sanaa vaikka. Se on ihan mahdollinen ajatus. Mutta vaikka se on ihan mahdollinen ajatus, niin se todennäköisesti ei toteudu siitä syystä, että sä estät itseäsi edes avaamasta sitä kirjaa. Ja jo pelkkä se, että sä otat sen kirjan käteen, on jollakin tavalla semmoinen steppi, että sä jotenkin et pysty siihen. Omissa silmissä tarpeeksi uskottavasti. Ja siis tässä suhteessa, niin tämä siis nimenomaan filosofian kirjojen suhteen on ylimääräisiä ongelmia sen kautta, että sä saatat ajatella siitä filosofian kirjasta jostakin Heideggerista. Että on todennäköisesti ihan tosi vaikeeta. Okei, sitten sen lisäksi on suomennettu, no minkä tasoinen toi suomennos on? Onko toi nimenomaan kirja nyt sitten semmoinen, että jos mä nyt Heideggeria luen, niin kannattaa mun lukea just toi Heidegger? Ja koskahan mulla olisi semmoinen aika, että mä pystyisin siihen asianmukaisesti paneutumaan. Siihen verrattuna, että sä luet täältä esimerkiksi näin. Mitä runollisempi runoilija on, sitä vapaampaa, toisin sanoen avoimempaa.
ja valmiimpaa odottamattomalle on hänen sanontansa. Sitä puhtaammin hän luovuttaa sanottunsa yhä huolellisemman kuuntelemisen huomaan. Ja sitä kauempana hänen sanottunsa on pelkästä väitteestä, josta kiistellään vain sen suhteen, onko se paikkansa pitävä vai ei. Huomatkaa jälleen, siis väheksymättä sitä, etteikö ole paljon semmoisia kielellisiä ympäristöjä, semmoisia kielen käytön ympäristöjä, jossa se, että joku väittää jotain, on just se koko pointti, että joku väittää jotain, sitten joku on eri mieltä siitä jostain, ja sitten asia debatoidaan ja löydetään, miten se asia on. Eli se oikea väitelause, totuminen väitelause, onnistuu saamaan aikaiseksi, mutta kyllähän kieltä voi käyttää muutenkin. Että sulla voisi olla kieli vaikkapa käytössä semmoisella tavalla, että sä jotenkin saat sen kielen kautta tuettua sitä jotain tiettyä melodiaa siinä sun mielessä. Että se, että se joku kiitos rakkaudesta, että se alkaa yhtäkkiä soida. Siis tavallaan se ilmiö, Pepe Wilbergissä tehtiin tosi hieno TV-ohjelma, mutta se ei ole Areenassa jostakin syystä. Siis X vuotta suomalaisena mestarina tyyppinen. Siinä oli kaikenlaisia juttuja, mutta sitten siinä oli ihan ohi menneen Pepe mainitsi jostakin klassikostaan, että kuinka hän ei oikein pitänyt sitä kovin kummosena. Mutta sitten hän oli Pedro Hietasen luona. Niin sitten Pedro, että no näytä sen nuotit, ja sitten Pedro oli niinku soittanut sen siinä, ja yhtäkkiä niin Pepe tajusi, että ei tuohon ihan mieletöä. Niin on tietenkin tuollainen, mitä voi tapahtua. Mutta mä en jälkikäteen muistanut, että mikä se kappale oikein oli. Ja sitten, no mulla ei ollut Pepen numeroa, ja sitten mulla oli Paulina numero, niin Paulinalle. Mä olin autossa, mä olin menossa siihen vain elämää nauhoitukseen. Mä ajattelin, että voisin käyttää tätä keissiä siellä. Mä sanoin, että soitan sitä autosta. Ja Paulina, mä kerroin tämän keissin. Paulina sanoi, että se olisi joku noista Pepen klassikoista. Okei, no joku Pepen klassikoista, no se ei ihan kauheasti vielä auta. Mutta sitten, että Pepe tietysti muistaisi, sanoi Paulina, mutta se ei ole nyt tässä näin, ja mä sanoin, okei, mä soitan Pedrolle, koska mä muistin, että mulla oli Pedron numero. Niin mä soitan Pedrolle. No sitten Pedro sanoi, että joo, hän muistaa sen hyvin, mutta ei hän muista, mikä se biisi oli. Mutta sen hän muistaa, että ei hän nyt siinä mitään sen kummempaa tehnyt. Hän vaan niin kuin soitti sen, mutta jostakin syystä Pepe kuuli sen sitten, että se lähti eloon hänessä. Et samalla tavalla kuin tehdessään reflektioesseitä filosofian systemaattelusarjan lopuksi, niin tämä joku, sanotaan vaikka infoleidi, yhtäkkiä niin kuin havahtuu siihen, että mitä hänen mumminsa sanoo, niin siellä isoisän arkun vieressä. Että siellä niin kuin, ikään kuin lähtee soimaan. Mutta tässä tilaisuudessa, kun mä mainitsin Pepen elämänkerran julkistamistilaisuus, niin siellä mä kysyin, kuule, mikä se on se kappale? Niin Pepe sanoi, että se on aamu. Jos te ajattelette siis sen, kun silmänimen auki saan. Että se on niin mielettömän hieno. Tuntuu niin uskomaan, kuinka on mahdollista, että joku siis Suomen niin kuin top 5 megatyyppi ei niin kuin saman tien kuule, että tämähän on mieletön juttu. Mutta se on ihan mahdollista, että sä et kuule sitä jotain kauneutta, sitä valtavuutta siinä jossain hommassa. Että syystä tai toisesta sun systeemissä yksi voi estää sua ottamasta kirjaa käteen, edes avaamasta sitä, edes lukemasta jotakin yhtä kappaletta. Niin se mahdollisuus siis, mikä mun mielestä sul kiistattua on se, että et sä tässä mielessä jotenkin saat itse siihen sun oman elämän elämisen maastoon, niin semmoisella tavalla huokoiseksi, että sun ajattelu ei ehdi kaiken aikaa blokata pois kaiken näköistä semmoista, mikä sieltä voisi niinku tarjoutua esiin.
Ja tämän seurauksena sitten pikkuhiljaa voisi alkaa tapahtua niinkin, että sitten se sun systeemissä yksi, mitä automaattisesti tulee eri tilanteissa mieleen, voisi lähteä liukumaan johonkin hengittävämpiin suuntiin. Että tässä mielessä se sun tapas olla tilanteessa siis vuoden päästä, 2 vuoden päästä, 5 vuoden päästä, 50 vuoden päästä, niin onnistus olemaan semmoisella tavalla siis kiinnostunut. Että mitä et elämä siinä tilanteessa, toiset ihmiset, erilaiset elämäntilanteet voi tarjota, että mitä se peli pyytää suorastaan. Että siellä on kaiken näköistä vihjettä, että siellä on kaiken näköistä niin kuin tosi hiljaista jotain signaalia, mutta sä oot semmoinen ihminen, joka viritti itsensä tajuamaan, että elämän prosessi on tällainen. Ja näin siitäkin huolimatta, että niin monilla erilaisilla tavoilla, niin sä saat käsitteellistettyä asioita hienosti, sä pystyt puhumaan asioista vakuuttavasti, sä oot matemaattisesti taitava, sä niin kuin analyyttisesti kyvykäs, että sulla oli kaiken näköisiä kykyjä alun pitäenkin, jota sä vielä veit eteenpäin, mutta sitten sen lisäksi sä jotenkin sait sun herkkyydet auki. Ja tämän seurauksena sitten semmoisen kokonaispyrkimyksen, jossa sitten sä lähit ehkä työstämään sitä sun oman ajattelun ajattelua, niin semmoisessa suhteessa mitä seuraava kehittely toivoakseni nyt konkretisoi. Ja nyt tämä, mitä mä tässä sanon, tässä on tavallaan 2 osiota. Minusta ihan tosi tärkeää, ja mä lähden näin liikkeelle. Kunjatar Pipsan on kotoisin Rovaniemen maalaiskunnasta. Ja siellä hänen vanhemmansa elivät koko elämänsä. Ja tietysti siellä me käytiin aika paljon silloin, kun Pipsan vanhemmat vielä oli elossa. Oli hyvin vaikuttavia ihmisiä, Pipsan isä ja Pipsan äiti. Ja tietystikin täysin ei-akateemisia. Ja Pipsan isä, hänen jalkansa oli sellainen kipsattu aikanaan, vähän väärin, että se oli vähän niin kuin kiero, ja kun hän oli jäänyt tukikorman alle savottahommissa aikanaan, mutta hän rakasti niitä kairoja, tämä, ketä me kutsuttiin superukiksi. Siellä hän rakasti käydä esimerkiksi hillassa. No sitten Pipsan broidi asuu edelleenkin Rovaniemellä. Hän oli Rovaniemen FBI:ssa, tämä, ketä me kutsutaan komisario Palmuks, ja Marttieno, meidän poikien Marttieno. Niin kerran sitten Martti soitti Pipsan broidi, että et kuule, siellä on tullut pakkohuutokauppaa. Niitä semmoinen suometsäpalsta. Mä kysyin, että onko nämä just niitä, missä ukki kävi hillassa. Joo, nämä on just niitä. Mä sanoin, että mä oon kyllä kiinnostunut tosta. No, enhän mä nyt ollut koskaan siis niin kuin paneutunut tommosiin metsäkauppoihin. Mutta se on niin mielenkiintoista, että se on ihan tosi tarkasti hallinnoitua, mikä on mahtavaa. Että jos sä meinaat ostaa jonkun suometsäpalstan vaikka, niin sitten osoittautuu, että se on tosi tarkasti arvioitu, että mitä siellä on. Objektiivinen realiteetti. Ja yksi käsite, mikä siellä sitten tulee vastaan, niin on tämmöinen käsite kuin joutomaa, joka viittaa siihen, että millainen se maaperä on siinä jossakin paikassa. Ja tämä on tietenkin tärkeää siitä syystä, että jos se on joutomaata, niin se tarkoittaa, että siinä ei tällä hetkellä kasva puuta, mutta ei jatkossakaan kasva puuta. Ja se on ihan niin kuin mahdollista, että johonkin siis palstaan, vaikka tässä tapauksessa siihen mun palstaan, siihen sieltyy siis 10 hehtaareja tätä, mitä kutsutaan joutomaaksi, ja jolle annetaan sitten indikatiivinen hinta. Ja tässä tapauksessa se indikatiivinen hinta siis joutomaalle, siellä päin, missä Pipsa on kotosi, niin se oli 10 euroa, niin hehtaari. No, tässä on kuva joutomaalta.
No jos kysytään, että tai sitten se sama paikka, siinä on meidän Oliveron siellä Joutomaalla. Ja nyt tässä niin kuin, kun talvi oli tulossa, että et, niin kuin tavallaan, no mä oon tämmönen, mä oon Hyvinkäältä kotosi ja koko elämäni asunut Helsingin keskustassa, että mä oon tämmönen, mä en ole mikään siis eräretkeilijä, enkä siis numeraalisesti myöskään mitenkään erityisen kehittynyt yksilö. Mutta mä sanoisin, että ei mun tarvitse ihan kauheasti tota silmäillä, että mä voin todeta, että kyllä ton arvo on enemmän kuin 10 euroa hehtaari. Mutta se on mahdollista, että kun sä katselet itseäsi, se on yllättäen paljon Joutomaata. Ja että no, miksi siellä olisi, kun sä silmäilet itse asiassa yllättäen paljon Joutomaata, siis sinussa? No siitä syystä, koska yksinkertaisesti niin se on niin kuin analyyttinen kapasiteetti esimerkiksi, ei ole ollenkaan sama kuin niillä ja niillä on. Ja että et verbaalisesti niin, monet on ihan valtavasti kyvykkäämpiä. Ja että sulla ei oikein ole kielipäätä. Ja että sä oot sosiaalisesti kuitenkin pikkasen sillä lailla niin jähmeä vaikkapa. Että kun sä silmäilet itseäsi, niin muodostuu tietty kokonaiskuva. Kysymys kuuluu, no kuinka kattava realistisesti on se kokonaiskuva? Siis ei ihmiset pahuuttaan arvioi niin tämän arvoa niin 10 euroksi per hehtaari. Tämä on se, mitä ihmiset de facto on valmiit maksamaan, kun se on osa jotakin laajempaa kokonaisuutta. Ja toi on se käypä arvo. Ja nyt jos me ajatellaan siis välineellisesti, on luontevaa, että sä ajattelet erilaisia sun kyvykkyyksiä, erilaisia sun kompetensseja, erilaisia sun potentiaalia niin välineellisestä näkökulmasta. Mutta sitten voi olla myöskin mulle sellainen tuntuma, että kyllä sä jotenkin elämä ihmisenä oot jotenkin enemmän elämään nähden, kuin mitä nämä ikään kuin yksittäiset kompetenssit on. Joka mä sanoisin, musta on aika realistinen käsitys. Mutta taas tästä näkökulmasta, jos ajattelet niitä perusprinsiippejä, mies on enemmän hyvä kuin mitä kyllä päälle, parempi ajattelu sun, parempaa elämää, niin voisi sanoa, no toi on aika lailla ilmeistä, mitä toi sitten, kun sä ajattelet sun omaa ajattelua, niin voi lähteä synnyttämään. Mutta se lähtökohta on, että sun täytyy uskaltaa edes avata se sun oma keissi. Ja edes ajatuksellisesti miettiä, mitä se tarkoittaa, että menisi siihen jokin speksiin mukaan. Mitä se tarkoittaa, että mä niin lähden tuohon johonkin killan siihen ja siihen johonkin juttuun. Ainakin ajatuksellisesti tässä suhteessa saada huokoisuutta siis sun ajatteluun, mutta sä et saa sitä sinne, jos sä ajattelet, no mitä se tällä hetkellä on, niin realistisesti. Tämä filosofia- ja systeemiajattelu ympäristö antaa sulle jonkun asteisen mahdollisuuden tässä suhteessa, kaikessa rauhassa, niin työstää sitä sun omaa ajatuksen ajatusta. Ilman, että sä joudut sinne tai tänne mihinkään sitoutumaan. Et jos sä kirjoitat siinä loppuesseessä sun ajatuksia, niin sä kirjoitat sen mulle. Ja me pyydetään siinä lupaa käyttää sitä sun loppuesseetä niin osana tätä Jaakon tutkimusta, mun ja Jaakon tutkimusta, niin sitä koskee, mitä täällä tapahtuu. Mutta se peruspointti on se, että sä pystyt tekemään sen luottamuksellisesti, mitä sä siinä kirjoitat, mikä tarkoittaa sitä, että sä voit myöskin tarkastella jotakin semmoisia sun omia ajatuksia, jotka sä jostakin reunustoit lähtee ehkä esittelemään itseään, mutta eivät edes esittelisi itseään, jos et sä antaisi niille sitä tilaa, mutta koska sä haluat kuulla myöskin semmoisia ääniä, jotka on hienovaraisempia, niin tästä syystä niin sä alat kääntyä sen puoleen, että mitä peli pyytää, että mikä ikään kuin elämä itsessään pyytää sen sun oman olemisen kontekstissa. Ja nyt tämä mielessä ajatelkaa seuraava. Nyt mä sanon tämän seuraavan pointin ikään kuin kaksiosaisesti. Tämä ensimmäinen osa tätä, mitä mä tässä nyt seuraavaksi sanon, hyödyntää numeroita. Ja jälleen tietysti siis sillä muistutukselle, että jos puhut jostakin ihmistutkimuksesta, käytännöllisestä tutkimuksesta, niin siinä on kaiken näköistä semmoista, mikä sitten
tiedehahmotuksellisesti niin voidaan kyseenalaistaa ja kaiken näköisiä kiperiä kysymyksiä esittää. Jokainen siis on tyyppiä vaikka, että jos sulla on joku tutkimus, jos saat jotakin numeroita jostakin vaikka tiimeistä, koskien niiden tiimien suorituskykyjä esiin, niin sä voit kysyä, että no, millainen tämä otos oli, oliko tämä otos itse asiassa niissä suhteissa tai jossakin suhteissa puolueellinen ja niin päin pois. No, mutta tässä tapauksessa niin nämä Losara ja kumppaneiden tutkimustulokset on kuitenkin meidän kiinnoksen kohteena, niin tämmöisen näkemyksellisen rikastavuutensa mä koen vuoksi. Et jos ajattelet näin, että sä seuraisit jotakin tiimiä, kun se tiimi niin pitää jotain strategiapalveriaan, niin sä voisit periaatteessa tehdä näin, että sä jakaisit sen tiimin 1,5-tuntisen kokouksen vaikka 6 sekunnin pätkiin. Ja jokaisen 6 sekunnin sisällä sit sä voisit arvioida, että kun joku puhuu sen 6 sekunnin sisällä, niin puhuuko hän väittävässä hengessä vai puhuuko hän kysyvässä hengessä, kun kumpikin on ihmisille mahdollista. Ja vastaavassa voisit myöskin kysyä, että kun joku puhuu, niin puhuuko hän toisten näkökulmasta vai puhuuko hän omasta näkökulmastaan. Kumpikin on mahdollista. Jossa toinen voi tarkoittaa joku toinen yksilö, se voi tarkoittaa joku toinen funktio, se voi tarkoittaa joku toinen lokaatio, se voi tarkoittaa toista niin kuin monessa mielessä, mutta se ero on hyvin selvä sen välillä, että pyöriikö joku henkilö, kun hän puhuu itsensä, oman tiiminsä, oman divisionansa, oman firmansa, oman lokaationsa ympärillä vai ei. Kumpikin on mahdollista. Niin näin sä saisit sitten ylitse sen 1,5-tuntisen esimerkiksi kokoukseen, niin tunnuslukuja niille eri tiimeille, mitä sitten seuraat. No näin justiin tehtiin. Mutta sitten erikseen olikin tiedossa, että mitkä näistä tiimeistä niin on korkean suorituskykyryhmiä ja tiimejä, ja mitkä on keskinkertaisia suorituskyvyn mielessä, ja mitkä on alhaisen suorituskyvyn tiimejä. Ja huomattiin semmoinen korrelaatio tässä tutkimuksessa, että korkean suorituskyvyn tiimeissä niin oli enemmän tai vähemmän tasapaino sen välillä, että kun ihmiset puhuu, että paljonko ne kysyy ja paljonko ne väittää. Vastaavasti tasapaino sen välillä, että kuinka paljon porukat ottaa toisten näkökulman siinä omassa hahmotuksessaan keskiöön ja kuinka paljon pyörii oman näkökulmansa ympärillä. Kumpikin on mahdollista, mutta tässä tutkimuksessa 11:10, 9:10, eli tasapaino siis vallitsi korjan suosituryhmässä. Mutta se varsinainen, ja sitten vastaavasti sitten taas alhaisen suosituryhmässä valtava ylipaino niin väittämisellä ja sitten itsen ympärillä pyörimisessä. No nyt jos mä ajattelen taaksepäin, niin kuningatar Pipsanen mun rakkautta, mitä mä tässä kirjassa aika paljon kuvaan, ja mihinkä nähden tämä seuraava havainto, niin mä sanoisin, niin on yksi niistä, mitä sieltä nousee hyvin vahvasti. Et jos kuvitellaan, että meidän rakkaus ei olisi koskaan syntynyt, jos kuvitellaan, että me olisi koskaan kohdattu, niin mä sanoisin, no Pipsan elämä olisi ollut rikas elämä, se olisi ollut onnellinen elämä. Pipsa olisi elänyt tosi hienon elämän, mutta musta ei olisi tullut, mitä musta on tullut. Ja miksei musta olisi tullut, mitä musta on tullut ihmisenä tai ajattelijana tai filosofina tai yliopiston opettajana, johtuu siitä, että mä olisin pyörinyt itseni ympärillä ja valtavasti enemmän kuin mitä nyt on sitten tosiasiassa tapahtunut. Siis kyllä mä nyt edelleenkin pyörin melko lailla. Mutta on siinä kumminkin aikamoinen ero siinä, että mitenkä mä ainakin systeemi 2 kautta ponnistelen, niin pystyn saamaan jollakin tavalla oman mieleni irti siitä, mitä se automaattisesti on toisten hyväksi. Et mä, kun mä katson taaksepäin, siis vuosikymmenten yli, niin meidän rakkaus on kumminkin kohti jatkunut 40 vuotta, niin mä näen siinä siis niin kuin tiettyjä semmoisia liukumia. Ja ne liukumat on seurausta siitä, että se vuorovaikutuksellinen konteksti Pipsan kanssa on ollut luonteeltaan siis semmoinen, että esimerkiksi, että kun mun työn takia mä usein koen, että mulla on oikeus olla oikeastaan aika itsekäs, koska mulla on tärkeä luento tulossa, tai sitten se voi olla, että mä oon justiin pitänyt tärkeän luennon.
Ja Pipsan reaktio tähän on se, että okei, että sulla on tärkeä luento tulossa, tai että sulla on just tärkeä luento ollut, mutta on täällä muitakin ihmisiä. Cut the bullshit on siis käytännössä se responssi. Ja nyt tämä varsinainen haaste ja tämä varsinainen ilmiö, minkä suhteen mä haluaisin tästä viimeiseksi kohdistaa meidän huomiota, on tämä myönteisyyden kielteeseen, joka tässä Losaran tiimidynamiikkatutkimuksessa siis saa hämmästään korkean lukeman korkean suosittelun ryhmässä. Et mä aluksi ajattelin, että onpa jännä, että et siis noin valtava ylipaino myönteiselle, tämä on varmaan siis amerikkalainen tutkimus, niin kuin onkin, jotka amerikkalaiset sallii työelämän ympäristössä semmoista näytelmällisyyttä, joka meidän mielestä on usein falskia. Siis just sellaista fantastic, että koko ajan kiljahdellaan. Tavallaan siis uskotaan näin, että kun näytellään valtava energistä, niin tämä luo energiaa siihen yhteisöön. On mahdollista ajatella. No sitten, kun mä tätä ilmiötä olen miettinyt suomalaisessa ympäristössä, kun itse olen siis suomalainen ihminen, niin siis yksi semmoinen ikään kuin yleispointti tässä, kun maailmaa seurailee, semmoisena ihmisenä, joka on ihaillut nyt vaikka Yhdysvaltoja, joka rakastaa vaikka Pariisia, Venetsiaa, siis on kaikenlaisia tällaisia paikkoja ja maita ja UCLA, mulla oli ilo olla siellä vierailevana postdocina UCLA, onko fantastinen UCLA, niin kuitenkin sitten kun katsotaan kokonaisuutta, ikään kuin että on paljon on saatu aikaiseksi, jos ajatellaan sitä koko yhteiskuntaa. Ja tavallaan ilman, että oikein mikään sillä ihan kauhean valtavasti erottuu, niin onpa erikoista, että noin paljon kumminkin syntyy, kun sitä kokonaisuutta katsoo. Niin herätti siis musta tämmöisen kysymyksen, ehkä se ajatus on, että olisiko mahdollista, että jonkinlainen ikään kuin tavallisuus, siis joku semmoinen, mistä näytäisi, että puuttuu hohdokkuutta, tietty kämäisyys melkein, niin saattaakin sitten hämätä meidän ajattelua niin, että me ei nähdä, että mikä on se kauneus, mikä on se suuruus, mikä tuosta itse asiassa ajan oloon syntyy. Ihan mahdollinen ajattelutapa. Ja joka mahdollinen ajattelutapa sitten puolestaan ehkä voisi kytkeytyä, voisi kytkeytyä johonkin semmoiseen jopa, mitä ehkä voisi kutsua tietynlaiseksi myönteisyyskyvykkyydeksi, jonka luonne olisikin sen myönteisyyskyvykkyyden se, että se on jotenkin niin perustavasti epäelitististä, että se edes ei tajua sitä, että se on epäelitististä. Että se jollakin tavalla se vaistomainen kyky, systeemi yksitasoinen kyky, niin eleettömästi ottaa se joku toinen huomioon, vaikka hänelle nyt ei niin kauhean hyvin mene, mutta kun hän nyt on kuitenkin sieltä sama, mistä hyvinkään se itse otkaa myös. Että sä pystyt ikään kuin hahmottamaan sen toisen ihmisen semmoisella vakavuudella, joka niin siellä jossakin Barcelonassa, jossa olisitkin ollut alun alkaankin Silikon välissä, niin samalla tavalla olisikaan sitten systeemi yksi tasosta. Ja siis tavallaan mä sanoisin vielä näin, että yksi mun hyvä kaveri niin on aika rikas, ja sitten hän täytti 70 vuotta, ja hän oli 70-vuotias juhlat. Jos oli paljon näitä hänen rikkaita kavereitaan. Ja mä istun siinä yhdessä pöydässä, mä kysyin siltä yhdeltä suomalaisen miljonäärin, joka siinä istui kanssa, että nyt kun meitä on täällä joku 100 tyyppiä, niin montako tyyppiä sä arvioit, että täällä on semmoista, joka ajattelee, että hänen varallisuutensa tulee kaksinkertaistua samanaikaisesti, kun heikommin toimeentulevien ei ole saada mitään lisää. Niin tämä sanoi tämä sattumoisin myöskin nimeltään Esa, että ei tämä ketään sellaisia ole.
Ja että sä voit systeemi yksitasoisesti ajatella, ja nyt me tullaan tähän viimeiseen kohtaan. Niin, seuraava. Että mulla oli Sallassa luento, ja mä olin tosi innostunut, kun oltiin siellä siis Lapissa, oltiin Itä-Lapissa, ja siellä oli Sallasta ja Pelkosen nimeltä, Posiolta, Kemijärveltä, se oli fantastista, niin kuin näitä keskeisiä päättäjiä tämmöisessä näiden kuntien yhteisessä seminaarissa. Sitten tämmöinen herra Alajoutsijärvi ajoi mut sitten takaisin Rovaniemelle seuraavana päivänä, ja kun oltiin ajettu siinä, ehkä tuommoinen aika heikko keli oli, ei voi ajaa kovinkaan lujaa, niin oltiin mun mielestä semmoinen tunti suunnilleen ajettu sieltä Sallasta. Oltiin musta tultu niin kuin aika kauan kuitenkin. Niin hän sanoi, että tässä tulee tämä mun kotikylä kohta. Että sopisiko ei saa, että poiketaan vähän täältä päätieltä. Koska tässä käytiin niin talvisodassa joitakin ratkaisevia taisteluita. Ja sitten hän kertoi, että puna-armeija oli siinä siis edennyt sinne Joutsijärven kylään asti, jossa heidät kuitenkin sitten saatiin pysäytettyä. Siis se on niin kuin tosi syvällä Suomessa niin kuin mun kannalta. Ja sitten osa näistä niin sanotun Sallan pataljoonan miehistä niin oli sitten päästetty lepäämään sinne vajaan 10 kilometrin päähän, siis niin kuin syvemmälle siis Suomeen. En oli majoittunut 3 semmoisen maalaistalon ympärille, joista yksi oli, herra Alajoutsijärvi kertoi, niin mun mummolla. Niin kaverit on siellä siis taisteltuaan 3 viikkoa yötä päivää niin lepäämässä, mutta venäläiset onkin keksinyt, niin lähettää ison joukon vahvasti asestettuja kavereita jalan iskemään takaa päin meihin ylittäen sellaisen Mäntyvaara-nimisen vaaran. Jossa sitten nämä 3 maalaistaloa on. Jos nämä suomalaiset kaverit, jotka on taistu 3 viikkoa, on. No kun se hyökkäys sitten alkaa, siis täysin odottamatta, niin mitä siinä tapahtuu aika nopeasti on, että tämän suomalaisjoukon kaikki upseerit kaatuu. Joka ensin kertoo sen, että sinä siis ilmeisestikään ne eivät niin kuin juoda jostakin poteroista. Mutta ilman mitään sen kummempaa suunnitelmaa, niin nämä suomalaiset hyökkää, siis me hyökätään vastaan. Ja lopputulema on se, että 17 on suomalaisia kaatuneita, mutta venäläisiä on 300. Että joukkohaarat on edelleen siellä Mäntyvaarassa. Niin voidaanko käydä tällä muistomerkillä? Sanoi herra Alajoutsijärvi. No nyt jos ajatellaan sitä, että tässä taistelussa, jos voi sanoa, että jos venäläiset olisikin siinä onnistunut, niin he olisivat pystyneet motittamaan meidät ja päässeet sieltä tulemaan läpi kohti Rovaniemeä, ensin Kemijärveä ja sitten Rovaniemeä, mutta ensin Kemijärveä, joka se suunnitelma oli, katkaista Suomi. Että voi sanoa, että tämä on yksi niin kuin ratkaisutaisteluita. Niin kuvitellaan, että joku on nyt sitten Hollywoodissa inspiroitus tästä. Niin tämä, joka inspiroitus Hollywoodissa tekemään elokuvaa tästä, on suurissa vaikeuksissa, koska sulle ei olekaan tuon George Clooneylle mitään roolia. Eikä Tom Cruiselle, siis, koska nämä on liian tavallisia nämä tyypit. Siis se tosiasia, että tällaiset henkilöt, jotka jälkikäteenkään, siis kymmeniä vuosia niin kuin niiden sankaritekojen jälkeen, niin ei edes nimeltä pysty sanomaan. Niin voisi ajatella, että no toi on ihan mahdollinen, niin semmoinen myönteisyyden muoto. Joka myönteisyyden muoto sitten taas tuotuna tähän tiimidynamiikkaan tulosten kontekstiin ajateltuna niin tuollaisena näkemyksellisenä hahmotuksena.
Voisi tarkoittaakin sitä, että et jos on niin, että sus on erilaiset sellaiset hyvää, mikä eri suhteet ei tullut esiin, niin että sä voisitkin ajatuksesi lähestyä sitä, niin semmoisen toiveikkuuden hengessä, jossa se pointti, että sä et samalla tavalla ole ikään kuin näyttävä suhteessa X ja Y ja Z tähän mennessä ollut, ei ole mikään argumentti. Koska se kokonaisuus on se, mikä ratkaisee. Ja se kokonaisuus on jotakin, joka ratkaisee niissä erilaisissa yhteistoiminnallisissa konteksteissa toisten kanssa, jossa sun tapa nähdä ne toiset, sun kyky hahmottaa ne toiset on se ratkaiseva asia. Ja siinä mielessä siis sun otteessa tällainen, niin kuin mä sanoisin, ylärekisterin omaisuus, että sulla on jollakin tavalla siis sun ajattelussa sellaisia korkeampia viitepisteitä, sellaisia valaisevia viitepisteitä, siis sellaista elämän valon viitepisteitä, joka ihmisille on mahdollista, jos jotain sellaista, mikä taas sen filosofian systeemeen tullut ympäristön sisällä, niin olisi voinut, niin sen sun työskentelyn kautta, minkä se filosofian systeemeen ajattelu, videot tai luennot ja keskustelut mahdollisti, sitä sun omaa yläreksen ajattelua tätä kautta vahvistaa, niin lähtisikin toteutumaan. Se on se, mitä mä toivon, että tämä kokonaisuus voisi tehdä. Siihen mä olisin sanonut bonks ja kiittänyt tämän keskittymisestä. Nähdään täällä maaliskuussa. Kiitoksia.